täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Valtioneuvosto on 1.10.2015 antanut hallituksen esitykset 54-60/2015. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset kirjallisiin kysymyksiin 132, 133, 135-141, 146, 154 ja 162/2015. Valtioneuvoston tiedonanto. Ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia, valtioneuvoston tiedonanto eduskunnalle kustannuskilpailukykyä vahvistavista toimista. Keskustelu asiasta päättyi keskiviikkona 30.9.2015 pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa on edustaja Lauri Ihalainen edustaja Sanna Marinin kannattamana ehdottanut, että tiedonanto lähetetään työelämä- ja tasa-arvovaliokuntaan, jolle perustuslakivaliokunnan, valtiovarainvaliokunnan ja talousvaliokunnan on annettava lausunto. Edustaja Lauri Ihalainen on edustaja Sanna Marinin, edustaja Ville Niinistö, edustaja Outi Alanko-Kahiluodon ja edustaja Paavo Arhinmäki edustaja Li Anderssonin kannattamana tehneet ehdotukset epäluottamuslauseen antamisesta valtioneuvostolle. Ehdotukset on monistettuna jaettu teille arvoisat edustajat. Seuraavaksi selonteko ruotsiksi. Under debatten har ledamot Lauri Ihalainen understödd av ledamot Sanna Marin föreslagit att meddelandet remitteras till arbetslivs- och jämställdhetsutskottet som grundlagsutskottet, finansutskottet och ekonomiutskottet ska lämna utlåtande till. Ledamot Lauri Ihalainen har understödd av ledamot Sanna Marin, ledamot Ville Niinistö har understödd av ledamot Outi Alanko-Kahiluoto och ledamot Paavo Arhinmäki understödd av ledamot Li Andersson framställt förslag om misstroende mot statsrådet. Förslagen har delats ut till ledamöterna. Selonteko hyväksyttäneen. Ehdotuksista on äänestettävä. Ensin on äänestettävä edustaja Lauri Ihalaisen ehdotuksesta tiedonannon valiokuntaan lähettämisestä. Jollei tiedonantoa päätetä lähettää valiokuntaan, on sen jälkeen äänestettävä ehdotuksista epäluottamuslauseen antamisesta valtioneuvostolle. On suoritettava äänestys. Asian valiokuntaan lähettämättä jättäminen jaa, asian valiokuntaan lähettäminen ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 115 jaa-ääntä ja 55 ei-ääntä, tyhjiä 0 ja poissa 29. Eduskunta on päättänyt, että tiedonantoa ei lähetetä valiokuntaan. Nyt äänestetään ehdotuksista epäluottamuslauseen antamisesta valtioneuvostolle. Ensin äänestetään edustaja Paavo Arhinmäen ehdotuksesta edustaja Ville Niinistön ehdotusta vastaan, sitten voittaneesta edustaja Lauri Ihalaisen ehdotusta vastaan ja lopuksi siitä, nauttiiko valtioneuvosto eduskunnan luottamusta. Menettelytapa hyväksyttäneen. Hyväksytty. On suoritettava äänestys. Edustaja Ville Niinistö jaa, edustaja Arhinmäki ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 122 jaa ääntä ja 40 ei ääntä, tyhjiä 9, poissa 28. Ja sitten jatkuu. Edustaja Ihalainen jaa,
edustaja Ville Niinistön ehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 146 jaa ääntä, ei ääniä 19, tyhjiä 7, poissa 27. Eduskunta on hyväksynyt edustaja Ihalaisen ehdotuksen. Ja äänestykset jatkuu. Joka katsoo valtioneuvoston nauttivan eduskunnan luottamusta, äänestää jaa. Jos ei voittaa, on edustaja Ihalaisen ehdotus hyväksytty ja eduskunta on antanut epäluottamuslauseen valtioneuvostolle. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 115 jaa ääntä, ei ääniä 53, tyhjiä 4 ja poissa 27. Eduskunta on päättänyt, että valtioneuvosto nauttii eduskunnan luottamusta. Asia on loppuun käsitelty. Joo. Saanko pyytää edustajia siirtymään kokouksiin salin ulkopuolelle, koska nyt jatkamme täysistuntoa. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Asia lähetetään valtiovarainvaliokuntaan, jolle muut erikoisvaliokunnat antavat työjärjestyksen mukaisesti lausunnon 30 päivän kuluessa siitä, kun esitys on lähetetty valtiovarainvaliokuntaan. Keskustelu keskeytettiin torstaina 1.10.2015 pidetyssä täysistunnossa. Keskustelu jatkuu nopeatahtisena. Etukäteen varattujen puheenvuorojen pituus on enintään 5 minuuttia. Puhemiesneuvosto suosittaa, että nopeatahtisen keskustelun jälkeenkin pidettävät puheenvuorot kestävät enintään 5 minuuttia. Tämän asian yhteydessä sallitaan keskustelu myös päiväjärjestyksen 5-29 kohdista. Eli keskustelu jatkuu ja meillä on täällä ministeri Kimmo Tiilikainen paikalla ja hän esittelee oman sektorinsa asioita. Olkaa hyvä, ministeri Tiilikainen. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Ympäristöministeriön hallinnonalalle mennään. Ja ympäristöministeriön tehtävähän on huolehtia siitä, että Suomessa rakennetaan kestävää elinympäristöä ja vihreää kasvua. Strategisia painopistealueita on vähähiilisen ja energiatehokkaan Suomen rakentaminen, luonnonvarojen kestävä käyttö, kiertotalous, toimiva sellainen, hyvä ympäristön tila, monimuotoinen luonto, toimivat ekosysteemipalvelut sekä hyvinvointia ja kilpailukykyä tukeva asuminen. Ensi vuoden budjetissa hallitus esittää ympäristöministeriön hallinnonalalle 198,8 miljoonaa euroa. Se on 5 miljoonaa vähemmän kuin kuluvan vuoden talousarvio. Loppusummassa on mukana korjaustoiminta-avustuksiin tarkoitetut 22 miljoonan määrärahat, jotka kuluvana vuonna oli talousarvion ulkopuolisen valtion asuntorahaston rahoittamia. Näin ollen tuo vertailukelpoinen summa on itse asiassa noin 27 miljoonaa pienempi kuin tuota kuluvan vuoden budjetti, joten ympäristöministeriön hallinnonala kantaa
ison vastuun näistä säästötoimista, jotka kaikkia hallinnonaloja koskettavat. Ympäristö- ja luonnonsuojelun menoihin esitetään 103,5 miljoonaa euroa, alueiden käyttöön, asumiseen ja rakentamiseen 28 miljoonaa, hallinnonalan toimintamenoihin 67,2, ja se sisältää myös monien päätöksentekoa palvelevien selvitysten rahoitusta. Talousarvion ulkopuolisen valtion asuntorahaston varoja arvioidaan käytettävän lisäksi 200 miljoonaa euroa asuntotoimen avustusten ja korkotukien maksamiseen. Valtion asuntorahastosta tuloutetaan talousarvioon 47 miljoonaa. Tässä muutamia pääsummia tuolta hallinnonalalta poimin hallituksen strategisten tavoitteiden toteuttamiseen tähtäävien kärkihankkeiden rahoituksesta muutaman maininnan. 4 miljoonaa euroa osoitetaan Itämeren ja vesien suojelun sekä kierrätyksen lisäämiseen. 800 000 euroa kierrätystä ja kiertotaloutta edistävän sääntelyn valmisteluun. 0,5 miljoonaa euroa, jolla aloitetaan tuon valmistautuminen uuden kansallispuiston perustamiseen. 1,3 miljoonaa pilaantuneiden maa-alueiden kunnostuksen ja maa-aineskierrätyksen kokeiluohjelmiin. Luontoympäristön osalta ravinteiden kierrätysohjelmaa jatketaan Itämeren kuormituksen vähentämiseksi ja saaristomeren tilan parantamiseksi. Vedenalaisen meriluonnon monimuotoisuuden inventointia niin ikään jatketaan. Etelä-Suomen metsien monimuotoisuusohjelman toimeenpano sekä Natura 2000-verkoston ja aiemmin päätettyjen luonnonsuojeluohjelmien toteutus jatkuu. Vuonna 2016 uusien luonnonsuojelualueiden hankinta- ja korvausmenoihin on käytettävissä noin 18,5 miljoonaa euroa, mikä on erittäin paljon vähemmän kuin aikaisemmin. Lisäksi luonnonsuojelualueiksi jo perustettujen tai hankittujen alueiden suojelutoimet viedään loppuun 8 miljoonan kertaluontoisella määrärahalla. Uhanalaisten lajien ja luontotyyppien suojelua jatketaan samalla noin 2,4 miljoonan euron panostuksella kuin kuluvana vuonna. Öljyntorjunta-alusten torjuntavalmiuteen osoitetaan 500 000 euron lisäpanos. Merentutkimusalus Arandan peruskorjaus aloitetaan. Asumisen ja rakentamisen puolelta joitakin poimintoja. Hallitusohjelman mukaisesti ympäristöministeriö toteuttaa useita kaavoituksen ja rakentamisen sujuvoittamistoimia, joilla helpotetaan ja nopeutetaan rakentamista sekä alennetaan rakentamisen kustannuksia. Ensimmäiset uudistukset ovat jo menossa ja näistä on esityksiä odotettavissa eduskuntaan. Muutama esimerkki. Maakuntakaavojen ja yhteisten yleiskaavojen vahvistusmenettelystä luovutaan tuolla ympäristöministeriössä ja se siirretään maakuntavaltuusten ja maakuntaliittojen päätettäväksi. Maankäyttö- ja rakennuslain uudistaminen. Viime viikolla asetin siihen työryhmän, jonka tehtävä on hallitusohjelman linjausten mukaisesti valmistella esitys maankäyttö- ja rakennuslain uudistamisesta ensi kesään mennessä. Tarkoituksena on sujuvoittaa täydennysrakentamista ja rakennusten käyttötarkoitusten muuttamista, helpottaa hajarakentamista, lieventää vähittäiskaupan suuryksiköiden sijoittumisen ohjausta ja muuttaa ELY-keskusten roolia kaavoitus- ja rakentamisasioissa neuvoa antavaksi. Valtion tukemaa asuntorakentamista edistetään useammalla lakimuutoksella, joista varmaan tarkemmin voidaan puhua vielä keskustelun kuluessa. Kiitoksia. Arvoisat edustajat, käymme nyt debattia 13.30 asti, koska täysistuntohan keskeytetään sitten suuren valiokunnan kokouksen vuoksi, mutta nyt ne edustajat, jotka haluavat kommentoida tai kysyä ministeri Tiilikaisen esittelystä, pyydetään varaamaan 1 minuutin puheenvuoro V-painiketta painamalla. Ja käynnistetään sitten debattia. Edustaja Hassi. Arvoisa puhemies, kehitysyhteistyö ja luonnonsuojelu näyttävät olevan hallituksen erityisellä kurituslistalla, koska budjetin suurimmat leikkaukset kohdistuvat näihin. Luonnonsuojelualueiden hankintaan kohdistuu suhteellisesti jopa suurempi leikkaus kuin kehitysyhteistyöhön. Tämä on monesta syystä kummallista ja väärin. Yksi syy on se, että Metso-ohjelma
on yksi niitä harvoja luonnonsuojeluohjelmia, johon maanomistajatkin ovat olleet tyytyväisiä. Muun muassa Metso-ohjelma on nyt tämä luonnonsuojelualueiden hankinnan raju leikkaus kohdistuu pahasti. Toiseksi hallitus korostaa biotaloutta, haluaa lisätä metsien hakkuita. Jotta tämä voitaisiin toteuttaa kestävästi, on ensiarvoisen tärkeää löytyä tasapaino luonnon monimuotoisuuden suojelun ja metsien taloudellisen hyödyntämisen välillä, ja sitä hallitus nyt pahasti vaarantaa. Minäkin olen varsin huolissani siitä ympäristön suojelun tasosta ja luonnonsuojelualueisiin käytettävien rahamäärän tasosta, mitä hallitus esittää. On todella harmillista, että niinkin hyvä asia kuin biotalous hallituksen kärkihankkeena uhkaa nyt jäädä sitten tällaiseksi mustaksi pilveksi, jos Metso-ohjelmaa ei kyetä riittävällä tasolla toteuttamaan seuraavassa budjetissa. Nimittäin pitää löytää tasapaino metsien käytön ja metsien suojelun ja luonnonsuojelun välille. Meillä on tässä hyvä väline, se ei ole ollut kovin kallis, ja nyt pitäisi todella hallituksen miettiä, että niitä välineitä, joita meillä ympäristö- ja luonnonsuojeluun on käytettävissä, niitä käytettäisiin niin, että myöskin riittävä rahoitus olisi olemassa. Värderade fru talman, saimme eilen lukea, että Bronkan sataman rakennustöiden yhteydessä on ruopattu 28 miljoonaa kuutiometriä, eli 165 kertaa enemmän kuin taannoisen Nord Stream-putken rakentamisen yhteydessä. Miten on mahdollista, että tämä ei ollut valtion tiedossa, ja mitä ministeriö aikoo tehdä, jotta yhteydenpito näissä ympäristöasiassa toimisi paremmin Suomen ja Venäjän välillä? Edustaja Razmyar. Arvoisa rouva puhemies, olen täysin samaa mieltä täällä muiden edustajien kanssa tästä erittäin suuresta leikkausmäärästä, joka valitettavasti kohdistuu myöskin meidän luonnonsuojeluun. Luonnonsuojelusta leikataan lähes 62% ja se on aivan valtavan paljon. Näillä varoilla on pidetty huolta luonnon monimuotoisuudesta ja tiedämme, kuinka tärkeää luonto on meille suomalaisille. Kärkihankkeissa on muun muassa vesisuojelu, mikä on toki hyvin tärkeää, mutta vesivarantojemme suojeluun käytetään kuitenkin 4,4 miljoonaa vähemmän kuin viime vuonna. Osaatteko ministeri kertoa meille, että mihin tämä kärkihanke perustuu? Edustaja Sirén. Arvoisa puhemies. Meidän meremme Itämeri on yksi maailman herkimmistä ja myös yksi maailman saastuneimmista, ja sen eteen halutaan tehdä kovasti töitä. Tämän Itämeren hyväksi tehtävän työn osuus budjetissa on hajanainen molempien ministeriöiden osalta ja myös kärkihankkeiden osalta. Kysyisinkin ministeriltä, onko mahdollista saada tällaista koontia avausta siitä, että miten paljon hallitus panostaa kärkihankkeiden kautta ja ylipäätänsä ministeriöiden budjettien kautta Itämerityöhön. Arvoisa puhemies, kiitoksia siitä, että meillä on tällä hetkellä todella laaja ja monipuolinen suojeluohjelmaverkosto olemassa. Ja ennen kaikkea kiitos vielä siitä, että meillä on erinäköisen lainsäädännöllä suojeltu Suomen luontoa todella hienosti. Esimerkiksi uusi metsälaki, mikä tuli voimaan, ja monet muut lait tekevät sen, että meillä metsänomistajilla on suuret määrät omia suojelualueja, joita ei tarvitse valtion maksaa millään tavalla. Esimerkiksi erilaisia suoalueja. Meillä on todella paljon suojeltuna jo nykyisin voimassa olevilla lainsäädännöillä. Ja nyt sitten kuulostaa siltä, että ollaan huolissaan, että Metso-ohjelmaan ja soitten suojeluun ei oltaisi varaamassa rahaa ennen niin paljon kuin tarvitaan. Mutta kysynkin ministeriltä nyt sen, että oletteko te huomioineet miten tämän asian, että kuinka paljon meillä on olemassa niin sanottuja ei-virallisia suojelualueja ja suojeltuja kohteita jo ilman näitä, että me tarvitaan lisää rahaa niiden suojelemiseksi.
Myönnän vielä kaksi puheenvuoroa ja sitten ministerille vastauspuheenvuoro, koska joudumme keskeyttämään. Ja nämä kaksi henkilöä ovat edustaja Mattila ja edustaja Niinistö. Edustaja Mattila, olkaa hyvä. Me jatkamme heti istunnon keskeytyksen jälkeen. Arvoisa rouva puhemies, kiitoksia ministerille esityksestä. Ja vaikka täällä nyt puhutaan, että biotalous uhkaa jäädä mustaksi pilveksi, en suinkaan näe niin, vaan kyllä tässä kaikki biotalouden eri värit hohtavat mielestäni kauniisti. Viime kaudella ja ylipäätään ei tässä yhtään ympäristönsuojelulakia olla lakkauttamassa, ei ilmastolakia. Ei, ja viime kaudella metsälakiin nostettiin uusia luontokohteita, joita suojellaan sitä kautta. Ja metsänomistajilla on vaihtoehtoisia menetelmiä erilaisille hakkuukäytännöille, jatkuvan kasvatuksen periaate. Ne mielestäni eivät myöskään tarkoita mitään metsän erityistä parturointia, sitäkin täällä on esitetty. Ja jos me aiomme ottaa metsästä niitä korkean jalostusarvon tuotteita tai jalostaa, niin se puu on ensin kaadettava. Mutta ministeri kertoi tuossa myös, että ollaan perustamassa kansallispuisto. Onko ministerillä jo vertailuja eri mahdollisuuksista ja minne tätä kansallispuistoa voitaisiin olla perustamassa? Teen muutoksen. Li Andersson saa puheenvuoron vielä ennen kuin tämä lopetetaan, koska nyt Vasemmistoliitto olisi jäänyt ilman puheenvuoroa ja siitä syystä, koska useat edustajat joutuvat tässä tauolla ehkä lähtemään, niin edustaja Niinistö ja edustaja Andersson, mutta sitten mennään ministerin vastaukseen ja sitten mennään kipin kapin sinne suureen valiokuntaan. Olkaa hyvä, Niinistö. Arvoisa puhemies, ministeri Tiilikainen, teitä pidetään järkevänä ja ympäristötietoisena miehenä, mutta työsarka on kyllä aika kova. Teiltä viedään luonnonsuojelu ja merien suojelu ja soiden suojelu rahoja pois paljon ja näyttää aika heikolta siellä panostuspuolella. Siihen toivon teiltä myös vastauksia, niin kuin useampi muu tässä, että miten Suomen luonnon tilalle käy. Mutta erityisesti on huolissani viime viikkojen uutisista Suomen kansainvälisestä roolista ympäristöneuvotteluissa ja maailman ympäristön tilan pelastamisessa ja ilmastosopimuksen aikaansaamisessa. Se tieto, mikä tuli siitä, että Suomi leikkaa kehitysyhteistyörahojen sisällä erityisesti ilmasto- ja ympäristörahoitusta varsin kovalla kädellä, oli kova isku Suomen kansainväliselle työlle. Me olemme johdonmukaisesti puolustaneet YK:n ympäristöjärjestö UNEPin roolia. Ministeri Lehtomäki oli aikanaan esittämässä UNEPin vahvistamista. Itse sain sen vietyä ministerinä osaltamme neuvottelijana läpi EU:n ja YK-tasolla. Miten te ministerit voitte varmistaa, että Suomi pitää lupauksensa ilmasto- ja ympäristörahoituksessa ja että Pariisin ilmastosopimuksessa olemme rakentava toimija? Aika. Edustaja Andersson. Arvoisa rouva puhemies, kiitän puheenvuorosta. Tämä hallitus aikoo rajata opiskelija-asunnot ja myöskin nuorisoasunnot pois tästä erityisryhmien investointiavustuksen piiristä osana tätä hallituksen asuntopoliittista kokonaisuutta. Tämä tulee merkittävästi heikentämään jo erittäin vaikeassa taloudellisessa asemassa olevien nuorten taloudellista tilannetta. Ja koska tämä tukimuoto on ollut todella merkittävä tämän asuntotuotannon kannalta, niin arvioidaan, että se saattaa jopa kokonaan pysäyttää uudisasuntotuotannon ja taatusti myöskin nostamaan vuokratason. Haluaisin nyt kysyä ministeriltä, että miksi hallitus aikoo lakkauttaa tämmöinen todistetusti erittäin tehokas ja tärkeä tukimuoto, ja miten te aiotte varmistaa, että nuorille edelleen jatkossa on olemassa riittävästi kohtuuhintaista asumista tarjolla kaikissa isoissa kasvukeskuksissa? Ja ministeri Tiilikainen, 3 minuuttia, ja jatkamme sitten myöhemmin siitä paikalta. Arvoisa rouva puhemies, aina valmiina mistä paikalta hyvänsä. Tässä usea edustaja toi huolensa esiin luonnonsuojelumäärärahojen leikkauksesta. Metso-ohjelmaan erityisesti tuo kohdistuu. Tunnen tietysti samaa huolta, koska satun olemaan myös se ministeri, joka aikoinaan päätti Metso-ohjelman ja loi sille rahoitussuunnitelman ja pitkän aikavälin tavoitteen. Nyt kuitenkin niin ei kannata nähdä tässäkään sellaista mörköä, että tämä metsotoimintamalli, jonka nauttii ympäristöjärjestöjen, metsäomistajien ja metsäteollisuuden tukea, ei katoa mihinkään. Ja myös näillä niukkenevilla määrärahoilla suojelualueiden määrä lisääntyy ensi vuonna. Suojelualueiden määrä ei siis vähene, vaan se lisääntyy, vaikka toki tuo lisääntymistahti hidastuu. Tässä edustaja Adlercreutz kysyy tästä Bronkan satamasta. Itse asiassa 2011 tuo rakennustyö alkoi
Ja kyllä sitä on helcomin Baltic Sea Daysien yhteydessä käsitelty joka tapauksessa säännöllisesti. Ja meillä esimerkiksi Suomen ympäristökeskus ja vastaavat viranomaiset muualta Suomenlahden ympäristöstä, myös Venäjältä, on näitä tutkimus- ja mittaustuloksia vaihtaneet. Ja onneksi toistaiseksi niissä ei ole kovin hälyttäviä tuloksia niissä mittaustuloksissa ollut. Viimeisimmät toki puuttuu, mutta myös nuo rakennustyöt alkaa olla loppuun saatettu toistaiseksi. Siellä ei ole laivat liikennöi ja tänä syksynä pitäisi tulla loppu. Tämä otetaan ensi viikolla HELCOMin kokouksessa esille, missä on juuri aiheena ruoppausten läjitysten raportointi eri maista. Ja myös itse aion Venäjän luonnonvaraministerin puolen asiassa kääntyä. Itämerestä oli muutenkin huolta. Lyhyesti tiivistän tuon idun, että Itämeren hyvän tilan saavuttaminen on hallituksen suuri tavoite. Mitä aiotaan tehdä paremmin vielä kuin aikaisemmin, on ottaa hyppy sekä maatalouden ravinteiden kierrätyksen tehostamisessa että yhdyskuntien ravinnekuormituksen saamisessa entistä paremmin hyötyyn ja haltuun. Vesien suojelusuunnitelmat etenevät. Kansallispuisto, joitain vaihtoehtoja on, ja virkamiehet tekevät valmistelu- ja vertailutyötä. Odotan mielenkiinnolla sitä. Tämä kansainvälinen rooli, minkä edustaja Niinistö otti esille, niin tämä on aivan totta, mitä puhuitte. Suomella on ollut erittäin merkittävä rooli UNEPissa, on rahoitettu toimintaa ja myös käytetty puhevaltaa UNEPin toiminnan ohjaamisessa. Ja onneksi kaikki maailman asiat ei ole pelkästään rahasta kiinni, vaan kyllä sillä meidän osaamisella ja sitoutumisella on edelleen mahdollisuudet myös tuohon UNEPin toimintaan positiivisella tavalla vaikuttaa. Asian käsittely keskeytetään, täysistunto myöskin keskeytetään suuren valiokunnan kokouksen vuoksi, ja täysistuntoa jatketaan 15.45, jolloin meillä on edelleen ministeri Tiilikainen täällä mukana. Otamme ensiksi niitä teidän pyytämiä puheenvuoroja ja sen jälkeen sitten varaamme ministerille aikaa vastata. Meillä on käytössä tähän debattiin liittyen ympäristöministeriön sektoriin nyt puoli tuntia ja sen jälkeen sitten siirrymme noin 16:15, eli 16:15 siirrymme tuohon maa- ja metsätalousministeriön sektorille. Ja ensimmäisen puheenvuoron käyttää edustaja Hassi. Arvoisa puhemies, ilmastopolitiikan rahat ovat pääosin muualla kuin ympäristöministeriön budjettissa pääluokassa, mutta otan nyt kuitenkin esille sen, että tämän vuoden joulukuussa Pariisissa on ratkaisevan tärkeä, ei vain Suomen, vaan koko ihmiskunnan tulevaisuuden kannalta ratkaisevan tärkeä kokous, jossa pitäisi saada valmiiksi seuraava kansainvälinen ilmastosopimus. Monien arvioiden mukaan rahoituksesta, kehitysmaiden ilmastotoimien rahoittamiseksi annettavasta teollisuusmaiden tuesta, saattaa tulla näiden neuvottelujen kynnyskysymys. Nyt kuitenkin hallitus on päättänyt leikata paitsi kehitysyhteistyörahoja rajusti, niin myöskin aiemman päästökaupan huutokauppatulojen käyttämisen kehitysmaiden ilmastotoimien rahoittamiseen. Ja samaan aikaan, kuten edustaja Niinistö aiemmin viittasi, poistaa yleisrahoituksen UNEPilta. Minun täytyy sanoa, että olen tästä aika tyrmistynyt, että tällaisella koko ihmiskunnan kannalta ratkaisevalla hetkellä tehdään aivan päinvastaiseen suuntaan vieviä taloudellisia päätöksiä. Edustaja Aalto. Arvoisa rouva puhemies, tiedustan hieman samaa asiaa, mitä edustaja Hassi edellä. Ilmastorahoitukseen käytettiin 2015 tai tänä vuonna 88 miljoonaa euroa. Kun kehyrahoista leikataan myös näistä rahoista hyvin paljon. Minua kiinnostaa tietää, että miten Suomi kantaa rahoituksen osalta vastuuta Pariisin ilmastokokoukseen liittyen. Toinen asia, mitä tahtoisin tiedustella liittyen aikaisempaan esittelypuheenvuoroon, ennen kaikkea rakentamisen sujuvoittamisesta. Tällä hetkellä maankäyttö- ja rakentamisen lakia ollaan muuttamassa,
Kysyn, miksi tällä on muuttamassa siten, että ELY-keskuksille nykyisin kuuluva poikkeustoimivalta siirretään kunnille? Ja miten vastaatte ihmisten huoleen siitä, että rannat rakennetaan täyteen ja automarketteja ilmestyy kuin sieniä sateella? Ja mietin sitä, että onko hajarakentaminen mielestäni ollut jotenkin vaikeaa tähän mennessä, kun tähän uudistukseen ollaan menossa. Edustaja Torniainen. Arvoisa puhemies, rakennusala työllistää niin suoraan kuin myös välillisesti erittäin paljon suomalaisia. Siksi on hyvä, että ympäristöministeriössä on lähdetty vauhdilla purkamaan normeja ja säädöksiä ja helpottamaan rakentamista koko Suomessa. Päätösvaltaa tuleekin siirtää yhä enemmän maakuntiin ja kuntiin, sillä siellä kaikkein parhaiten tiedetään, mitä siellä alueella tarvitaan. Myös on hyvä, että rakentamisen kustannuksia kaiken kaikkiaan pyritään alentamaan. Toivon, että myöskin kiinnitetään huomiota väestön suojien rakentamisvelvollisuuksiin. Niitä pyritään keventämään ja monia muitakin. Ja esimerkiksi vapaa-ajan asuntojen muuttamista pysyvän asumiseen on sujuvoitettava ja päätökset tulee voida tehdä kunnissa. Samoin myöskin toivon, että suunnittelutarve alueiden lukkiutuneeseen tilanteeseen puututaan. Edustaja Kopra. Arvoisa puhemies, tervehdin ilolla ministerin aktiivisuutta juuri tässä asiassa, että kaavojen vahvistamista poistetaan ympäristöministeriöltä ja siirretään kuntiin ja maakuntiin. Se on minusta erittäin hyvä kehitystä ja kuten edustaja Torniainenkin totesi, niin varmasti sillä on suotuisia vaikutuksia työllisyyteen ja taloudelliseen aktiviteettiin. On varmaa, että tämä on hankkeena sellainen, että jossain paikoissa saatetaan pitää sen toteuttamista vaikeana ja yllättäviäkin vastoinkäymisiä saattaa tulla, joten toivon, että ministerillä on aikaa ja tarkka katse tämän asian suhteen, jotta se jämäkällä otteella ohjataan maaliin asti, ettei se sitten hyydy mahdollisesti joidenkin muodollisuuksiin jossain vaiheessa. Uskon ja luotan, että tämä edistyy hyvin. Haluaisin myös kysyä ministeriltä tästä energiatodistuslain uudistamisesta ja mitä sen suhteen nyt on kaavailtu, kun alustavat tiedot valmisteilla olevasta esityksestä viittaavat siihen, ettei tämän kansalaisaloitteen eduskunnan päättämiä muutoksia siihen oltaisikaan tekemässä esimerkiksi sähkölämmityksen osalta, onko esimerkiksi aurinkopaneeleilla tuotettu sähkö yhtä syntistä kuin ydinsähkö asuntojen lämmittämisessä jatkossa ja niin edelleen. Tähän toivoisin täsmennystä ja selvennystä ja toivoisin, että se hankeuudistus etenisi edellisen eduskunnan tahdon mukaisella tavalla. Edustaja Leppä. Aivan erinomaista, että hallitus ja meidän yhdistelmän ministerimme on ottanut vahvan otteen biotaloudessa ja puhtaassa teknologiassa sen edistämisessä. Tämä on Suomelle erittäin suuri mahdollisuus, erittäin suuri mahdollisuus. Sitä meillä ei ole varaa menettää. Olen aivan eri mieltä, kun täällä on tullut esille, että biotalous on jollain tavalla Suomelle musta pilvi. En ymmärrä ollenkaan sellaista puhetta, vaan aivan päinvastoin. Se on aivan päinvastoin. Luonto on meille jokaiselle äärimmäisen tärkeä asia ja hyvinvoiva luonto on perusedellytys biotalouden kehittymiselle. Se on yksinkertaisesti näin, mutta se tapa, jolla tähän asti sitä on hoidettu, ei ollut paras mahdollinen. Siksi yhdistelmällä ympäristöministeri ja maa- ja metsätalousministeri saadaan johdonmukaisuutta toimintamalliin niin, että toinen edistää ja toinen estää, mikä on se aikaisemmin malli ollut, nyt molemmat edistävät. Ja tämä on sitä, mitä me olemme kaivanneet. On aivan päivänselvää näin. Eli johdonmukaisuutta on tullut ja sitä haluan erittäin suurella mielihyvällä hyvällä tervehtiä ja laittaa sille onnea ja menestystä ministerille tässä vaativassa tehtävässä. Edustaja Halmeenpää. Maa- ja metsätaloustuottajan keskusliitto MTK, Metsäteollisuus ry, Suomen luonnonsuojeluliitto ja muutama muukin järjestö ovat esittäneet yhteisen huolensa vapaaehtoisuuteen perustavasta Metso-ohjelmasta. Ja palaan vähän nyt tässä siihen, mistä aikaisemminkin iltapäivällä puhuttiin. Tämä Metso-ohjelmahan on lisännyt huomattavasti luonnonsuojelun hyväksyttävyyttä metsien suhteen ja myöskin eri metsäalan toimijoiden ja luonnonsuojelujärjestöjen välistä yhteistyötä. Ja biotalouden kasvun myötä tämä metsien käyttö tietysti tulee jatkossakin huomattavasti tehostumaan, ja kyllä siellä resurssia siihen onkin.
Sitten kun kuitenkin samaan aikaan on tiedossa tämä Metso-määrärahojen väheneminen 6–3 miljoonaan, eli puolittuminen, ja sitten jo vähän eilen esiin nostamani asia, eli Metsähallituksen organisaatiouudistus, joka monien aivan julkisuudessa olleiden tietojen mukaan antaa hieman aihetta olla huolissaan kansallisesta omaisuudestamme, niin haluaisin vielä nyt nostaa esille, että miten nyt turvaamme tässä kokonaisuudessa metsien monikäyttöarvo ja ekosysteemipalvelujen jatkumisen ja hyvän tilan. Edustaja Hoskonen. Tuossa ennen taukoa edustajat Satu Hassi ja Riitta Myller olivat huolissa siitä, miten Suomen metsien ja luonnonsuojelun käy. Pitää muistaa, että Suomen metsät ovat Euroopan unionin mittavuussa kaikkein eniten suojelualueita sisältäviä. Eli Suomi on tässä kunnostautunut kiitettävästi. Enkä ymmärrä tuota arvoisien edustajien ajattelumallia, että metsien hakkuu olisi jotain metsien tuhoamista. Suomessa on maailman paras metsätalous, me osaamme nämä metsäasiat, ja tämä teidän vaatimuksenne ylettömästä jatkuvasta suojelun lisäämisestä veronmaksajien rahoilla, se on valtiolle liian kallista lystiä, ja joka tapauksessa me osaamme nämä hommat tehdä. Toinen asia, josta haluan sanoa myös, niin on tämä, että ministeri Tiilikaiselle annan suuren kiitoksen siitä, että hän on rohkeasti lähtenyt tätä byrokratiaa purkamaan. Maakuntakaavojen siirtäminen maakuntavaltuustojen päätettäväksi on erittäin viisas ratkaisu, ja sitten tulee pitää huoli myös siitä, että rakennuslupien lupamenettely siirretään kuntiin. Tässä on aivan turhaa byrokratiaa luotu. Sama rakennuslupa voi olla 5 kymmeniä kertoja valitusten takia seisonut, niin kuin kotikunnassani Ilomantsissa on käynyt. Aivan turhaa byrokratiaa, jolla yritetään estää maaseudun rakentaminen ja varmistetaan maaseudun autioituminen. Millä aikataululla, arvoisa ministeri, nämä kaavoihin liittyvät asiat ja rakennuslupiin liittyvät asiat etenevät teidän ministeriössänne? Pahoittelen sitä, että suuri valiokunta ja täysistunto olivat jonkin aikaa päällekkäin. Ja haluan tässä yhteydessä todeta sen, että sosiaalidemokraattien mielestä on erittäin hyvät mahdollisuudet yhdistää suojelu sekä biotalouden tavoitteet luoda työpaikkoja. Mutta juuri sitä varten me tarvitsemme myöskin näitä rahoja suojeluohjelmiin. Kun me lisäämme metsien käyttöä, niin meidän täytyy varmistaa se, että luonnon monimuotoisuus samalla säilyy. Näillä ei ole mitään ristiriitaa keskenään, mutta niitä mustia pilviä saattaa tulla silloin, jos tästä suojelupuolesta ei pidetä kiinni. Arvoisa puhemies, on myöskin erittäin tärkeää se, että me ei näiden normien purun taakse mennä tekemään sellaisia asioita, joilla saattaa olla sitten ympäristöä heikentäviä vaikutuksia. Toivon, että silloin kun tätä normien purkua tehdään, niin sitä tehdään aidosti sillä tavalla, että niitä normeja, jotka haittaavat oleellisesti toimintaa, niitä puretaan, mutta ei samalla ympäristönsuojelu heikennetä. Edustaja Mykkänen, siellä oli joku hätä. Tässä nyt minulla niinkään hätä on, mutta maalla on hätä, koska normit on niin hankalia. Että on sitten kohtuutonta, että vaikkapa tuulimyllyn pystyttäminen, joka kestää fyysisesti 1,5 vuotta, niin 5,5 vuotta voi hyvin kestää lupaprosessi. Että kyllä mä edustaja Myller uskoisin kovasti, että nimenomaan ympäristöystävällisen teknologian vieminen niin maatiloissa, metsätaloudessa, teollisuudessa eteenpäin vaatii normien purkua. Mutta odotan mielenkiinnolla myöskin demarien varjobudjettia, kun tänään täällä ollaan huolestuneita suojelurahojen leikkauksista, joka on ymmärrettävää. Eilen oltiin illalla huolestuneita kehitysapuleikkauksista. Väylämaksut on lopetettu, demarien budjetissa ratavero poistettu, Tekesin leikkaukset peruttu. Ilmeisesti tulee aika iso veronkorotuspaketti, kun velkaa luvattiin maksaa nopeammin pois kuin mitä hallitus on tekemässä. Mutta ministeriltä kysyisin itse sitä, että kun hallitusohjelma tavoittelee tuontiöljyn käytön puolittamista 2030, joka on pääasiassa ministeri Rehnin murhe ja hyvä sellainen, mutta rakennusten öljylämmityksen osalta se on teidän murheenne ympäristöministeriön hallinnon alalla. Tällä hetkellä ei ole energiamuutoksia, niitä avustuksia, joita voitaisiin käyttää öljylämmityksestä pois siirtymiseen. Voisimmeko muilla ohjauskeinoilla, miten meinaatte kontribuida, että öljylämmitys saadaan 15 vuodessa korvattua biomassalla ja maalämpöpumpuilla? Kiitos. Edustaja Myllerillä oli tähän vastaus. Haluaisin kyllä käydä keskustelua myös asuntopolitiikasta vielä. Onko nyt kokonaan lopetettu puheenvuorojen antaminen? Vastauspuheenvuoronappi ei toimi. Eli että käytänkö sen asuntopoliittisen puheenvuoron tässä vai olkaa hyvä vain. No niin.
Eli siis asuntopolitiikasta olen kyllä erittäin huolissani. Uskon, että näistä asioista, joissa nyt ihan tahallista väärinkäsitystä myös haluttiin ruokkia, niin voidaan keskustella. Minä olen erityisen huolestunut siitä, että kohtuuhintainen asuminen Suomessa heikkenee. Se, että asumisen hinta myöskin ARA-tuotannossa tulee lisääntymään sen takia, että tämä korkohelpotus poistetaan, tuo vuokra-asumisen tai omavastuukorkoa lisätään, investointitukea poistetaan opiskelija-asunnoilta. Nämä kaikki tarkoittaa sitä, että vuokrien nousupaine on noin 5 euroa neliöltä, ja nämä ovat äärimmäisen huolestuttavia asioita. Edustaja Kosonen. Haluan kiittää ensiksi ministeriä siitä, että hän on lähtenyt erittäin nopealla tahdilla toimiin normien purkuasioissa. Ensinnäkin 2 kaavoitusta vauhdittavaa esitystä on jo tänä syksynä tulossa eduskuntaan, ja ensi vuonna on sitten tarkoitus vapauttaa pienimuotoista piharakentamista ja lisäksi uusiutuvan energian laitteiden käyttöönottoa. Meillä Etelä-Savossa on paljon vapaa-ajan asuntoja ja viipymät ovat siellä pitkät. Ja kysynkin, että missä aikataulussa on valmistelu vapaa-ajan asuntojen muuttamisesta vakituisiksi asunnoiksi? Ilokseni hallitusohjelmasta löytyy linjaus puurakentamisen edistämisestä. Ja toisena kysymyksenä minulla on ministerille, että minkälaisia toimenpiteitä puurakentamisen edistämiseksi on tulossa? Ei ollut, eikö enää halua puhua? Selvä. Olin ottanut täällä hänen nimensä, koska olitte varannut puheenvuoron jo aikaisemmin ja yritän niitä purkaa, mutta Aalto jatkaa, olkaa hyvä. Puhemies, olisin tiedustellut ministeri Tiilikaiselta vielä sitä asiaa, että minä ymmärrän ihan hyvin sen ja kannatan biotaloutta monessa mielessä ja ymmärrän myös 15 miljoonaa kuutiometriä vuodessa lisätään metsähakkuita, mutta kun siinä rinnalla tuodaan se, että luonnonsuojelualueiden hankintarahoja leikataan puolet pois, niin miten se luonnon monimuotoisuus voidaan turvata jatkossa? Mitä toimenpiteitä teette sen eteen? Ennen kaikkea Metsähallituksen alainen luontopalveluvirasto ja sen toimintaedellytysten turvaaminen, mitä sinne tehdään. Kun esim. Muun muassa Keuruun Rautovuoressa kävi niin, että samaan aikaan siellä hakataan 220-vuotiaista mäntyä pois ja samaan aikaan sitten viedään semmoista niin kuin hyvinkin vanhaa lahopuuta energiakattilaan, missä on minimihyöty, mutta maksimituho. Miten tämmöisiä ylilyöntejä ja verovarojen väärinkäyttöä voidaan ehkäistä? Edustaja Korhonen. Arvoisa puhemies, ensinnäkin yhdyn kaikkiin niihin kiitoksiin, joita ministerille on osoitettu tässä tämän aiheen aikana, mutta sitten ehkä ensinnäkin hiukan kryptinenkin kysymys. Ministeri on sitoutunut loistavalla tavalla rakentamisen ja kaavoituksen helpottamiseen ja joustavoittamiseen, mutta onko samoin koko ympäristöministeriön osalta, onko koko ministeriö sitoutunut siihen, että rakentamista ja kaavoitusta esimerkiksi haja-asutusalueella todella helpotetaan. Toinen kysymys tähän suojelutoimintaan. Yleensähän suojelu tapahtuu sillä tavalla, että lisätään joku laji suojelun piiriin, mutta onko mahdollista ajatella, että voitaisiin toimia myös toisinpäin? Eli jos todetaan, että suojelutarve selkeästi on poistunut, niin joku laji otettaisiin pois suojelun piiristä, ja viittaan tässä nyt lähinnä liito-oravaa, joka hyvin, hyvin yleisesti ja kiistattomasti todetaan, että sen suojelun tarve on tällä hetkellä jo tarpeetonta. Onko mahdollista lähteä toimimaan myös vähentävästi? Edustaja Hassi. Tässä useampikin kollega on kiitellyt tätä normien purkutalkoita ja sitä, että hallitus aikoo rajata valitusoikeutta kaavoissa. Saattaa olla, että löytyy kohtia, joissa se on järkevää, mutta mielestäni on aivan niin kuin keskeistä se, että alueellisilla ympäristökeskuksilla ja sittemmin ELY-keskuksilla on ollut mahdollisuus valittaa, mikäli kunnissa hyväksytään lainvastainen kaava. Kun hallitus nyt aikoo rajata suurin piirtein niin, että vain naapurilla olisi valitusoikeus, niin
miten nyt aiotaan turvata sitten se, että hyväksyttävät kaavat noudattavat niitä tavoitteita ja kriteereitä, mitä on laissa? Jäämmekö todella sen varaan, että erilaisten rakennus- ja kaavoitushankkien välittömät naapurit tuntevat sitten lainsäädännön niin hyvin, että osaavat sitten puolustaa paitsi niin kuin oman asuinympäristönsä viihtyvyyttä, niin myöskin sitten kaikkia niitä tavoitteita, mitä me täällä eduskunnassa olemme rakentamista ja kaavoitusta koskevalle lainsäädännölle asettaneet. Edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies, satakuntalainen kansanedustaja puhuu Satakunnasta ja haluaa tiedustella, että onko taloudellisia resursseja varattu siihen, että se työryhmä, joka lähtee toimimaan siitä, että ruvetaan katsomaan, että kuinka tätä kannanhoitosuunnitelmaa voidaan uudistaa, voisi toimia nopeammin kuin se, kuinka ministeri ensimetreillä sen sanoi, että ensi kesäksi se valmistuisi. Satakuntalaiset odottavat Merikarvialla erittäin nopeita toimenpiteitä. Se kanta on noussut valtavasti juuri nimenomaan Merikarvialla. Kun se muualla hieman länsirannikolla on taantunut, niin nyt tullaan sille alueelle, että se oikeasti myös näyttäytyy sille, että merimetsot, jotka syövät kalaa ja totta kai sitten ruoansyönnin jälkeen tehdään luonnolliset tarpeet, mutta nyt se on kääntynyt sillä matalan lahdelma-alueella sellaiseksi, että käydään syömässä muualla ja ne tarpeet tehdään siellä. Eli nyt rupeaa olemaan ympäristöhaittoja. Nyt toivoisin niin kuin tähän, että onko varattu resursseja siihen, että tämä työryhmä voisi toteuttaa työnsä nopeammin. Rouva puhemies, edustaja Myller nosti ihan aiheesta huolta siitä, että edullisten vuokra-asuntojen riittävyys tulee taata. Ja siinä mielessä kysymykseni koskeekin sitä ympäristöministeriön alaa, että ympäristöministeriö valmistelee ARA-asuntojen asukasvalintoja koskevia sääntöjä parhaillaan. Lakimuutos mahdollistaisi, että riippumatta oleskeluluvan kestosta, jokainen turvapaikanhakija oleskeluluvan saatuaan olisi oikeutettu hakemaan valtion tukemia vuokra-asuntoja. Aikaisemmin vuoden kestänyt oleskeluluvan vaatimus näin poistuisi. Kysynkin arvoisalta ministeriltä sen, että kun tiedetään, että kuntien vuokra-asuntojonossa on tuhansia asunnottomia henkilöitä ja ovat jopa vuosia odottaneet asuntoa, niin millä tavalla tämä huoli on tullut huomioitua ministeriössä, jotta heitä ei tulisi ohitettua tässä asuntojonossa, sillä täytyyhän heidänkin etunsa tulla huomioiduksi tässä lain valmistelussa. Seuraavaksi puheenvuoro edustaja Ala-Nissilä ja sen jälkeen ministerille 5 minuuttia. Jouduitte ennen taukoa pitämään lyhyen puheenvuoron, niin saatte nyt 5 minuuttia vastata näihin kysymyksiin. Sitten otetaan vielä, jos tarve on, niin muutama tähän ympäristöministeriön alaan liittyvä kysymys ja sen jälkeen siirrytään sitten maa- ja metsätalousministeriön alaan. Ala-Nissilä, olkaa hyvä. Puhemies, ensinnäkin mitä tulee asumiseen, niin on todella iso ongelma tämä asumisen kallis, erityisesti pääkaupunkiseudulla. Ja mä luulen, että tämä ei tukemalla korjaannu, päinvastoin saattaa olla, että tämä erilaiset tuet kapitalisoituvat hintoihin. Minusta meidän pitäisi Suomessa selvittää, kun tämä asumisen tuki kaikkinensa ja katsoa sitä kokonaisuutena. Ja todella tämä on keskittymisongelma ja muu ongelma, mutta että meillä on syntymässä tiettyä kuplaa tänne näille seudulle. Sitten rouva puhemies, kyllä pitää susista sanoa sen verran, vaikka tiedän, että se kuuluu vähän molempiin pääluokkiin, että on iso huoli tuolla Varsinais-Suomen suunnalla näistä taajaman susista. Ja todella tarvitaan hallittua kannan vähentämistä ja itse asiassa ehkä myöskin säädösten muuttamista. Ja tämä ei, mielestäni ei ole mitenkään luonnonvastainen kannanotto, vaan luontosuojeluvaston kannanotto, vaan lähtee ihan käytännön tilanteesta. Ja sitten ministeri Tiilikainen, olkaa hyvä, 5 minuuttia. Paikalta voitte puhua. Kiitoksia puhemies. Tässä tulikin aimo patteristo, tosi hyviä kysymyksiä. Kiitän yleisesti niistä. Jos yritän purkaa niin paljon kuin ennätän, aloitan näistä ilmastoon liittyvistä asioista, mitkä aivan ensiksi nostettiin esille. Suomi todellakin
tavoittelee sitä kunnianhimoista sopimusta Pariisissa. Hallitus on omilla päätöksillään jo ilmoittanut, että vuodelle 2020 ilmastotavoitteet aiotaan saavuttaa vähän etuajassa tämän vaalikauden aikana. EU:n päästökauppaesitys, komission esitys, sitä kannatamme. Mutta kysymys tästä rahoituksesta, niin pyrimme pitämään tietysti kiinni annetuista sitoumuksista, vaikka taloudellinen tilanne on vaikea. Millekään kirikierroksille joidenkin toisten maiden peesissä meillä ei ole mahdollisuuksia lähteä ennen vuotta 2020. Mutta toisaalta on niin kuin hyvä ymmärtää, että minkään valtakunnan veronmaksajien rahat ei tule riittämään ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen, vaan se Pariisin sopimuksen rahoitukseen liittyvä suurin huoli ja anti on se, että on saatava sellainen sopimus, että yksityiset investoijat vetää sijoituksensa pois fossiilisesta ja uskaltaa ryhtyä investoimaan puhtaaseen teknologiaan. Se voi tämän homman vielä kääntää, ja siihen suuntaan tietysti toimitaan myös täällä Suomessa. Toinen huoli liittyy edelleen tähän metsien monimuotoisuuteen ja se, että kun samaan aikaan pyritään nostamaan puun käyttöä, niin miten käy monimuotoisuuden. Tietysti metsälaki on voimassa, eli talousmetsissä toimitaan metsälain mukaan arvokkaita luontokohteita säästäen. Itse asiassa uusittu metsälaki antaa jopa joillekin metsäomistajille uusia mahdollisuuksia entistä pehmeämpiin käsittelytapoihin. Sertifiointi takaa meillä tietyn lakiakin paremman metsien luonnonhoidon tason. Ja metso on tietenkin erittäin tärkeä väline, jotta vapaaehtoisesti metsien suojelua voidaan lisätä. Ja vaikka tuo määräraha on tippunut, niin erinomaista on se, että metsotoimintatapa jatkuu. Ja sillä niukallakin määrärahalla suojelun määrä siis lisääntyy. Eli vaikka puut kasvaa, niitä käytetään kasvua enemmän, niin samaan aikaan pystytään myös suojelun määrää lisäämään. Eli tämä tasapaino on hyvä. Moni edustaja puhui normeista sekä kiittäen että epäillen. Kiitos kiitoksista. Epäilyihin haluan todeta sen, että normien purkamisessa on nimenomaan kyse siitä, että ympäristön suojelun ja ihmisen terveyden suojelun taso pystytään turvaamaan, mutta tehdään se mahdollisimman vähillä koukeroilla ja byrokratialla. Mitä tulee tähän valittamiseen, niin valittaminenhän on demokratiassa perusoikeus. Se kuuluu myös tänne istuntosaliin, niin kuin hyvin me kaikki tiedämme. Ja on ilmiselvää, että päätöksentekijöiden päätös on pystyttävä kyseenalaistamaan demokratiassa. Ja siihen saahan vastaus. Mutta se, että kuin pitkään ja kuin kauan voi sitten, ja ketkä kaikki on oikeutettuja valittamaan, niin tässä näitä rajavetoja nyt sitten tullaan tekemään. Se on demokratian oikeus todellakin. Näistä päätösvallan siirroista maakuntakaavojen vahvistaminen ensi vuoden alusta maakuntaliitoille. Tämä ELY-keskusten toimivallan siirtoa kunnille ensi vuoden aikana, ei vielä vuoden alusta, vähän pitempää kestää se valmistelu. Hetkinen, siellä oli vielä joitain muitakin hyviä huomioita, mutta kun edustaja Korhonen kysyi, että toimiiko ministeriö ja ministeri samaan suuntaan, niin kyllä toimii, koska Suomessa on hyvä virkamieskunta, joka toimii siihen suuntaan, kuin ministeri sanoo. Näin. Vielä täällä oli kysymyksiä sitten erinäisistä lajeista, ja tämä uhanalaisuusjuttu, se on luonnontiedettä, että siinä arvioidaan kannanmuutosta ja populaation levinneisyyttä ja näin päin pois. Se ei ole poliittinen päätös. Edustaja Myllykosken huoli, että miten Satakunnan ääni kuuluu tässä merimetsotyöryhmässä, on sen, nyt on pyydetty eri tahoja nimeämään edustajansa, ja muun muassa Merikarvian kunta on saanut kutsun tähän työryhmään. Sen määräaika on maaliskuun loppuun mennessä, eli hyvissä ajoin ennen kuin tuota munintakausi alkaa. Tuontiöljyn puolittamisesta. Meillä ei ole nyt euroja käyttää siihen, että vauhditettaisiin jotenkin tätä lämmitystapojen muutoksia. Onneksi maalämpö on sinänsä hyvin kannattava. Sitten toivon todella, että meidän yritykset kehittää lämmityspolttoöljylle uusiutuvaa ainetta. Silloin ihmisen ei tarvitse muuttaa järjestelmäänsä, tilaa vaan uusiutuvaa sinne säiliön fossiilisen sijaan. Asumisen hintaan vaikuttaa kovin moni seikka ja
Hallituksen päätöksillä pyritään asuntorakentamista vauhdittamaan ja sitten toisaalta tämä normien väljentäminen myös alentaa rakentamisen hintaa ja sitä kautta toivon mukaan ne neliövuokrat ajastaan on sitten siedettävimpiä. Ja vielä jäi muutama kysymys tästä ympäristöministeriön alasta ja edustaja Aalto, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, olisin vielä tarkentanut sitä, että millä muotoa ministerin mielestä hajarakentaminen on tällä hetkellä niin kovin vaikeaa, koska se on pitkälti peruste tällä nykyiselle lain muutokselle, mitä tehdään maankäyttö- ja rakentamisen lakiin. Tästä olisin halunnut kysyä, kun monilla on iso huoli siitä, että nyt rantoja ruvetaan rakentamaan täyteen ja automarketteja ilmestyy kuin sieniä sateella. Niin tavallaan näihin kysymyksiin, joita tulee paljon kansalaisilta, myös ministerin kannan mieleni kuulisin. Toinen asia on sitten se, että kun viime vaalikauden aikana meinattiin saada jo hyvässä yhteisymmärryksessä niin maanomistajien kanssa kuin luonnonsuojelupuolen kanssa soidensuojelulaki, täydennyslaki eteenpäin, mutta se torpattiin valitettavasti, niin mitä soidensuojelulaki etenee tämän vaalikauden aikana? Ministerin kanssa siitä, että kaikki nainen rakentamisen volyymin lisääminen on hyväksi ja pitkällä tähtäimellä, jos siinä onnistutaan, sehän on se paras tapa pitää asumisen hintaa kurissa. Mutta se, mikä tässä tällä hetkellä asettaa niitä kysymysmerkkejä, on se, että tätä ARA-tuotantoa, sen rakentamisedellytyksiä, sen pysymistä vuokra-asuntokäytössä heikennetään. Sen sijaan sitten lisätään markkinaehtoista, mahdollisesti lyhyen aikaa vuokrakäytössä olevaa rakentamista. Ja kun ei kuitenkaan ole todennäköistä, että näitä volyymeja saataisiin kauhean nopeasti nostettua, niin meillä pitää olla myöskin niitä keinoja, joilla vuokratasoa pystytään pitämään alempana kuin markkinaehtoisesti. Ja erityisestikin, kun meillä ei ymmärtääkseni ole kauheasti varaa myöskään asumistukea nostaa. Myönnän vielä 3 vastauspuheenvuoroa ja sen jälkeen ministerin lyhyt vastaus. Edustaja Niikko, edustaja Torniainen ja edustaja Korhonen. Ja sen jälkeen siirrymme maa- ja metsätalousministeriön alueelle. Ja sama ministerihän täällä on, eli voitte kysyä sitten myöskin näistä asioista vielä. Ja ensimmäisenä edustaja Niikko. Kiitos, arvostettu puhemies. Haluan palata tähän kysymykseen, niin ministerin aika on riittänyt siihen vastaamaan tähän asuntokysymykseen. Me tiedämme, että Suomessa on arviolta noin 7000 asunnotonta henkilöä, ja sen lisäksi meillä on nyt tämä hallituksessa tulossa tämä eläkeläisten asumistukien muutos, joka myös lisää paineita siihen, että eläkeläiset haluavat löytää edullisempia asuntoja. Ja nyt jos tämä 1 vuoden oleskeluluvan vaatimus poistuu turvapaikanhakijoilta, niin asuntojonoihin tulee luonnollisesti paljon henkilöitä, koska tänään juuri kuulimme, että tämän vuoden aikana tulee jopa 50 000 turvapaikanhakijaa Suomeen. Ja siinä mielessä tämä on äärettömän merkittävä asia, että onko millään tavalla mahdollista tarkistaa tätä ARA-asumisen sääntöjen muutosta tältä osin, että tulisi huomioitua myös nämä henkilöt, jotka siellä jonossa ovat jo vuosia olleet asuntoa odottamassa. Edustaja Torniainen. Puhemies, edustaja Müller nosti esille kohtuuhintaisten asuntojen rakentamisen. Se on todella tärkeä asia ja toivottavasti tätä voidaan myöskin tätä asiaa kaikin keinoin viedä eteenpäin. Pitää muistaa, että rakentamisen kustannukset muodostuu erittäin monesta osatekijästä. Siihen vaikuttaa muun muassa suunnittelu, käytettävät materiaalit, paljolti myös kustannukset tulevat tonttitarjonnasta, kaavamääräyksistä ja niin edespäin. Tietysti rakentamisen kaiken kaikkiaan se työhinta vaikuttaa myöskin aika paljon. Toivon vilpittömästi, että ministeri edesauttaa sitä, että voidaan sujuvoittaa esimerkiksi täydennysrakentamista ja rakennusten käyttötarkoitusten muuttamista. Se olisi tärkeää nimenomaan asutuskeskuksissa. Ja Korhonen. Arvoisa rouva puhemies, Suomelle EU-vaikuttaminen on äärettömän tärkeää. Viime vaalikaudella tässä talossa erittäin useaan kertaan nousi esille se, että Suomi, ennen kaikkea tämmöinen ennakoiva vaikuttaminen EU-tason päätöksentekoon, oli kovin, kovin vajavaista. Ympäristöministeriön osalta jouduimme muutamassa valiokunnassa kiinnittämään turhankin usein huomiota siihen, että
ympäristöministeriö ei sitoutunut yhtenäiseen kansalliseen vaikuttamiseen. Hyvin usein jouduttiin toteamaan se, että ministeriöiden välinen yhteistyö EU-vaikuttamisessa ei yksinkertaisesti toimi. Ja usein katseet kohdistui nimenomaan ympäristöministeriön suuntaan. Arvoisa ministeri, tällä vaalikaudella tällaista ongelmaa ei liene. Seuraavaksi on vastauspuheenvuoro ministeri Tiilikaisella. Hän voi käyttää vastaukseen 3 minuuttia ja sen jälkeen esitellä maa- ja metsätalousministeriö sektorin alue. Kiitos, arvoisa puhemies. Aloitan tästä asumisesta. Pahoittelen äsken kaikkia kysymyksiä ehtinyt käsitellä. Nyt nuo hallitusohjelman asuntopoliittiset linjaukset, niin pääsääntöisesti niitä viedään tinkimättä eteenpäin. Mutta kyllä toki tämä maahanmuuton kasvu vaikuttaa. Se vaikuttaa pitkällä tähtäimellä asuntotarpeeseen ja se vaikuttaa myös siihen, että mihin ihmisiä, mistä heille pystytään asuntoja osoittamaan. Ja siinä mielessä niin kaikki nämä tekijät, mitä tässä on viitattu, niin täytyy katsoa. Ja onneksi meillä on myös sitä tyhjää vuokra-asuntokantaa paljon olemassa, mihin alkuun pystytään osoittamaan asumispaikkoja sitten. Ennen pitkää tietysti ihmisillä kaikilla, olkoonpa alkuperä mikä hyvänsä, on oikeus se oma asuntonsa Suomessa onneksi valita. Tätä kohtuuhintaista asumista, sitä pyritään edistämään lisäämällä yleishyödyllisten toimijoiden määrää, siirtymällä niin kuin kohdekohtaiseen tarkasteluun. 10 vuoden välimalli on valmistelussa. Tämä edustaja Torniaisen ottama näkökulma siitä muutosmahdollisuuksista, käyttötarkoituksen muutoksista, niin se on monilla kaupunkialueilla todella tärkeä työkalu, mikä on paljon nopeampi kuin uuden maan hankinta, kaavoitus ja niin päin pois. Asumisesta tässä taisi pääosin tulla nämä huolet käsiteltyä. Edustaja Ala-Nissilä, kannanhoidollisia lupia tullaan susikannan kontrolloimiseksi myöntämään. Ei, kyllä se oli vahvaa puhetta ja se otetaan huomioon. Edustaja Aalto kysyi tästä maankäyttö- ja rakennuslain uudistamisesta ja huoli siitä, että rakennetaanko rannat täyteen ja nouseeko kauppakeskuksia kuin sieniä sateella. Kauppakeskuksia, kukaan ei varmasti pistä rahojaan kauppakeskuksen rakentamiseen, ellei usko, että sillä on kannattavan toiminnan edellytykset. Kaavoilla voidaan luoda valmiuksia, että meillä on mahdollisuus valita erilaisia paikkoja. Kaavamahdollisuus ei tarkoita rakentamista. Sitten rantojen osalta, niin rannat on vahvuus ja silloin kun toimitaan kaikkien hyvien periaatteiden mukaisesti, niin suon mieli hyvin, että siellä rannalla voi myös ihminen pysyvämmin asua, eikä pelkästään vapaa-ajan asuntoa siellä pitää. Edustaja Korhonen vielä tiedusteli tätä EU-vaikuttamisen yhdenmukaisuutta. Kyllä, hyvässä yhteisymmärryksessä maa- ja metsätalousministeriö, ympäristöministeriö ja myös elinkeinoministeriö toimii meille keskeisten asioiden eteenpäin viemiseksi. Hyvä esimerkki on esimerkiksi tämä keskisuurten polttolaitosten direktiivistä saavutettu sopu kesällä, missä Suomen kannalta oleelliset poikkeukset, biomassapoikkeus ja tämän kaltaiset asiat saatiin läpi ja homma pelittää. Kiitos. Nyt mennään seuraavaan asiaan, eli maa- ja metsätalousministeriön hallinnonalan esittelyyn, talousarvion esittelyyn. Olkaa hyvä, ministeri Tiilikainen. Sen jälkeen käynnistän taas debatin ja voitte kysyä sitten tunnin verran. Käytetään tähän maa- ja metsätalousministeriön kyselemiseen ja sen jälkeen sitten, tai kokonaisuuteen, ja sen jälkeen siirrymme sitten puhujalistaan. Arvoisa puhemies. Maa- ja metsätalousministeriön osuus tuossa valtion talousarviossa on rakennettu hallitusohjelman linjausten perusteella. Keskeinen painopiste on biotalouden edistäminen ja tässä työssä tietysti myös maa- ja metsätalousministeriön
tehtävä on keskeinen. Nyt tarvitaan uutta kasvua, ja kasvua tulemme vauhdittamaan merkittävällä panostuksella kärkihankkeiden rahoitukseen. Maatalouden kannattavan kasvun ja kilpailukyvyn vahvistamiseksi tuohon maatilatalouden kehittämisrahastoon siirretään hallituskauden aikana kaiken kaikkiaan kärkihankkeiden myötä 90 miljoonaa. Ensi vuonna tuo siirto on 14 miljoonaa. Tämä mahdollistaa maatalouden investointien toteutumisen. Maatalouden kilpailukyvyn edellytyksiä tuetaan rakennetukien ohella myös vahvasti viljelijätuilla sekä tutkimuksen ja neuvonnan keinoin. Vahvimmin viljelijöiden tulotasoon ja tuotannon kannattavuuteen vaikutetaan EU:n suorien tukien, luonnonhaittakorvausten ja maa- ja puutarhatalouden kansallisten tukien avulla. Viljelijätuista noin puolet sisältyy tähän uuteen maaseutuohjelmaan. Maaseutuohjelma on laaja ja monipuolinen maaseudun kehittämiskokonaisuus. Maatilojen kehittämisen ohella edistetään maaseudun elinvoimaisuutta ja vahvistetaan monipuolista maaseudun pienyritystoimintaa ja yhteisöllisyyttä. Hallitusohjelman mukaisesti olemme lisäämässä myös elintarvikevientiin ja elintarvikkeiden kauppataseen tasapainottamiseen tähtääviä toimia. Vuoden 2016 budjetissa elintarvikeviennin edistämiseen ja toimijoiden osaamistason lisäämiseen on panostettu suomalaisen ruoantuotannon kärkihankkeen kautta. Elintarvikkeiden turvallisuus ja laatu ovat tärkeitä suomalaisen ruoan vahvuuksia. Hyvän tilanteen säilymistä pidetään yllä säädösohjauksen, neuvonnan, omavalvonnan sekä riskiperusteisen viranomaisvalvonnan keinoin. Samalla tullaan purkamaan elinkeinon turhaa sääntelyä ja byrokratiaa, ja tällä työllä osaltaan vahvistetaan elinkeinon ja elintarviketalouden kilpailukykyä. Arvoisa puhemies, metsätalous on oma tärkeä lukunsa, ja osana kärkihankkeita kehitämme ensi vuonna metsävaratietojen hyödyntämistä ja metsän omistajille ja toimijoille suunnattuja sähköisiä palveluita. Siihen ensi vuonna käytetään 4 miljoonaa euroa. Kestävän metsätalouden rahoituslain tukijärjestelmää uudistetaan. Varat siellä vähenee hallitusohjelman säästölinjausten mukaisesti, mutta ne suunnataan sillä tavalla, että taimikon varhaishoito säilyy ja myös tuohon nuoren metsän kunnostukseen, vaikka tukitasot alenee, niin entistä paremmin pyritään kohdentamaan rahat sitten nimenomaan sinne energiapuukohteisiin. Metso-ohjelmaan on käytettävissä maa- ja metsätalousministeriön hallinnonalalla 3 miljoonaa euroa, ja sillä saadaan toimenpiteitä noin 2000 hehtaarin alueella. Riista- ja kalataloudesta sen verran, että hallitus nostaa myös sinisen biotalouden yhdeksi kärkihankkeesta. Eli sininen biotalous on sitä, että myös tuo veden mahdollisuudet kalastuksen, kalankasvatuksen ja muiden vedellisten toimintojen osalta otetaan suunnitelmiin ja selvitysten alle. Eli liiketoiminnan laajentaminen myös sillä saralla on tavoitteena. Vaeltavien ja uhanalaisten kalakantojen elvyttämiseksi suunnataan toimenpiteitä kalatiestrategian kärkikohteista valittuihin pilottikohteisiin. Se on myös hallituksen kärkihankkeita. Työssä otetaan huomioon myös vesistöjen muun käytön ja hoidon tarpeet, kuten vesien hyvän tilan tavoitteet, tulva- ja kuivuusriskien hallinta, virkistys- ja matkailukäyttö sekä uusiutuva energia. Uusi kalastuslaki tulee voimaan 1.1.2016, ja sen keskeisin muutos on kalastuksenhoitomaksujen viehekalastusmaksun yhdistäminen yhdeksi valtakunnalliseksi kalastonhoitomaksuksi, joka oikeuttaa viehekalastukseen koko maassa erityiskohteita lukuun ottamatta. Petoeläinten aiheuttamien vahinkojen korvaamiseksi varattu määräraha kasvaa 3,7 miljoonaa euroa, jotta petovahinkojen täysimääräinen korvaaminen olisi mahdollista. Korotus mahdollistaa sen, että korvauksiin ei enää tarvita lisää talousarviossa lisää määrärahoja, näin uskomme. Kaksi erityiskysymystä. Suomen metsäkeskuksen liiketoimintayksikkö OTSO. Sen yhtiöittäminen ei sisälly vielä talousarvioesitykseen, mutta lakiesitys ollaan tuomassa eduskuntaan tänä syksynä, ja OTSO siis siirtyy valtion omistajaohjausyksikön valtioneuvoston kanslian ohjaukseen, ja tätä edellyttävät toimenpiteet saadaan valmiiksi siten, että tuo OTSOn yhtiöittäminen tapahtuu 1.7.2016, mutta lakiesitys tulee todella jo nyt syksyllä.
Metsähallituslainsäädännön muuttamisesta on niin ikään tarkoitus saada tuo esitys nyt syksyn aikana eduskuntaan, ja ne muutokset, mitä se tuo valtion talousarvioesitykseen, tuodaan talousarvioesityksen täydentämisen yhteydessä. Tässä puhemies. Kiitoksia, ministeri. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat ottaa kantaa maa- ja metsätalousministeriön sektorin talousarvioesitykseen varaamaan V-painikkeella 1 minuutin mittaisia puheenvuoroja. Ja näissä puheenvuoroissa aloitetaan ensiksi maa- ja metsätalousvaliokunnan jäsenten puheenvuoroilla. Ja sen ensimmäisen puheenvuoron käyttää puheenjohtaja edustaja Leppä. Rouva puhemies, maa- ja metsätalous on keskeisessä roolissa hallituksen tavoitteissa biotalouden edistämisessä. On oleellisen tärkeä asia. Samoin se on myöskin siinä, että miten me pystymme Suomen kauppa- ja vaihtotaseen vajeita kohentamaan, ja myös siinä, millä tavoin me pystymme vastaamaan myönteisellä tavalla ilmasto- ja ympäristövaikutuksiin. Ja se on tälle alalle äärimmäisen tärkeä haaste, ja se on myöskin mahdollisuus. Nyt on tullut ongelmaksi tietenkin maatalouden kannattavuus, eikä ainoastaan kannattavuus, vaan myöskin se maksuvalmiuden heikkous, joka tiloilla on. Ja siinä mielessä on äärimmäisen hyvä, että ministeri Tiilikainen on sekä lisätalousarviossa että myöskin tuolta terveisinä ja tuomisina tuolta EU:n komission kanssa käydystä keskustelusta tuonut ne rahat, jotka nyt käytetään tähän ripeästi tähän työhön. Ja sen lisäksi tuonut merkittävän maataloustukien aikaistamisen mahdollisuuden, ja se pitää täysimääräisenä hallinnon pystyä käyttämään hyväksi. Näillä helpotetaan merkittävästi tilojen maksuvalmiutta. Ja lopuksi, puhemies, totean, että maatalouden investoinnit vuodessa noin 1 miljardi, metsäteollisuuden noin 1 miljardi. Aika. Tätä meidän ei ole varaa myöskään tuhlata. Siksi Makera on erinomaisen hyvä, kun sitä pääomitetaan. Edustaja Nylund. Arvoisa puhemies, ensin on pakko sanoa, aivan kuten edustaja Leppä sanoi, että maatalouden kannattavuus ja maksuvalmiustilanne on erittäin huolestuttavaa. Jos mä käytän vähän numeroita, tänä vuonna 2015 jää suurin piirtein 400 miljoonaa markkinatuloja saamatta, jos me verrataan 2012 ja 2013, ja sen lisäksi siirretään 150-200 miljoonaa euroa tukia ensi vuoteen, ja tämä tietenkin aiheuttaa sen ongelman. Rehellisyyden nimessä on pakko sanoa, että tämä ei ole nykyisen hallituksen syy eikä nykyisen ministerin syy, vaan tämä on muut asiat, jotka vaikuttavat tähän. Huomaan, mä olen sanonut sen julkisuudessa ja sanon sen myös salissa, että tämä hallitus ja ministeri Tiilikainen näkee maatalouden ongelmat ja yrittää parhaansa. Mulla on parannuskeinoja, mutta nyt mun puheenvuoro loppuu. Palaan siihen. Edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies, kun ei äsken päässyt kysymään, niin siirretään vähän nyt niin kuin mutkan kautta. Sopii hyvin tähän silti. Haluan kysyä ministeriltä, että valmiuksia siitä tämän hallituksen sisällä poikkihallinnollisiin tarkasteluihin. Eli puhutaan ympäristöpuolella ja asuntopuolella nimenomaan siitä, että meillä rakentamisen osalta tehdään. Me tiedetään, että TEMin puolella on hyviä hankkeita puutalon rakentamisen kehittämiseksi. Kuinka te maa- ja metsätalousministerinä näette sen, että meidän pitää sahojen toimintaedellytyksiä kehittää niin, että tariffijärjestelmä siellä sähkön tuotannon osalta voisi tulla kannattavammaksi ja niin, että sahat myös pystyvät ilman, että heidän tarvitsee satoja kilometriä tätä biomateriaalia viedä johonkin muualle poltettavaksi, vaan voisivat keskittyä siihen ja parantaa omaa tulostaan siten, että se myös palvelisi tätä puurakentamisen tavoitetta ja sitä kautta saataisiin enemmän tehoja tähän koneeseen, niin nimenomaan tätä poikkihallinnollisuutta ja sitä valmiutta. Edustaja Halmeenpää. Arvoisa puhemies, biotalouden, puhuttiinpa nyt sitten metsistä, maataloudesta tai laajemmin koko kiertotaloudesta, niin senhän odotetaan tuovan lisää kasvua, työllisyyttä ja vientiä. Haluan huomiona tuoda tähän keskusteluun vielä kuitenkin sen, että tähän tavoitteeseen sopii hiukan huonosti alan tutkimuksen resurssien voimakas leikkaus. Tämä koskee muun muassa juuri suuren organisaation myllerryksen läpikäynyttä luonnonvarakeskusta. Ja,
Ja sinne tehdään nyt lisää niitä leikkauksia, noin 25%. Mutta 90 miljoonaa euroa siirto maatilatalouden kehittämisrahastoonhan on hyvä uutinen tässä tilojen heikossa kannattavuustilanteessa. Haluan kuitenkin kysyä, kun siellä pystytään varmastikin kaikenlaisia rakennusinvestointeja tekemään vain näiden yhteiskunnan tukien turvin tässä tilanteessa, niin haluaisin kuulla ministerin näkemystä siitä, että miten huolehditaan, että maatilatalouden energiainvestoinnit myös lähtevät liikkeelle. Sehän on pääasiassa TEMin hallinnon ala, mutta varmaan siihen täytyy maatalousministeriönkin puolelta hiukan potkua laittaa lisää. Edustaja Tuppurainen. Puhemies, ensiksi täytyy onnitella ministeri Tiilikaista. Teidän hallinnonalanne kuuluu Juha Sipilän hallituksen budjettiesityksen voittajiin, kun suhteellinen säästö muilla hallinnonaloilla on keskimäärin 3,7%, niin maa- ja metsätalousministeriön hallinnonalalla se on vain 3%, eli hieman vähemmällä nyt päästään. Ja kun vielä huomioimme sen, että biotalous kuuluu hallituksen kärkihankkeisiin ja maatilatalouden kehittämisrahasto Makeraa pääomitetaan 90 miljoonalla eurolla, niin satsaus on varsin tuntuva ja varmasti perusteltu. Kysyisin ministeriltä kuitenkin, kun yhteisin varoin nyt näitä investointeja tehdään, että millä tavoin te aiotte varmistaa sen, että näiden investointien vaikuttavuus on suurin mahdollinen. Meidän tulee perustellusti satsata erityisesti nuoriin viljelijöihin ja aktiiviviljelijöihin. Millä tavoin te aiotte huolehtia siitä, että nämä satsaukset, investointimäärärahat kulkeutuvat juuri niille tarkoitettuihin oikeisiin kohteisiin, jotta niiden vaikuttavuus on suurin? Edustaja Kulmala. Mies, kalastuslaki ja sitä tarkentava kalastusasetus ovat vielä kesken. Verkkokalastuksessa pidetään vähän ihmeellisenä sitä, että olisi tulossa 240 metrin verkkokalastusrajoitus kotitarvekalastajalle. Mielestäni tämä on tarpeetonta, koska monessa järvessä ei ole nytkään verkolla kalastavia kalamiehiä. Tämä sama rajoitus on myös venekohtaan, eli jos veneessä on kolme kalastajaa, niin heillä on yhteinen rajoitus 240 metriä. Tähän pitäisi vähintään saada muutos. Myös se, että ELY-keskus voi myöntää luvan ammattikalastajan ilman kalastusalueen lupaa kalastaa, kuulostaa varsin erikoiselta. Jos minulla on puutarha ja siinä porkkanoita, niin miten joku voi myöntää luvan jollekin toiselle käydä hakemassa ne porkkanat sieltä pois? Pidän asia erikoisena. ELY-keskus voi myöntää myös luvan kalastusopastoimintaan, mutta kalastusoppaan kanssa saa olla vain 6 henkilöä. Eikö tämäkin ole yritystoimintaa turhaa rajoittava normi? Jos minä haluan kalastusoppana opastaa pilkintää, niin miten minä voin ottaa vain 6 henkilöä sinne pilkkimään, kun minä voisin ottaa vaikka 10 venäläistä pilkinnäharrastajaa? Edustaja Viljanen. Arvoisa puhemies, maatilat ja viljelijäperheet ovat jo pitkään kamppailleet kannattavuuskriisin kanssa. Alhaiset tuottajahinnat, kustannusten kasvaminen, tukien maksatusrytmin muuttaminen sekä poikkeukselliset sääolosuhteet ovat sysänneet nyt useat maatilat ja viljelijät akuuttiin kassakriisiin. Sen takia yhdyn täällä esitettyihin kiitoksiin ministeri Tiilikaiselle, että saitte luvan nostaa luonnonhaittakorvauksen ennakkomaksuprosenttia, ja etenkin tervehdin ilolla uutista, että näiden tukien maksatus alkaisi jo ensi viikolla. Tämä on erittäin hieno asia ja se osaltaan helpottaa tätä akuuttia tilannetta. Tämäkin prosessi on niin sanotusti sisältänyt vauhtia ja vaarallisia tilanteita, joten kysynkin, että maaseutuhallintoviranomaisilla lienee prosessi nyt hallinnassa vai onko, sekä onko ensi vuodelle budjetoitu tarpeeksi resursseja, jotta tukivalvonnat ja maksatukset eivät ainakaan resurssipulan vuoksi lykkääntyisi ensi vuonna. Edustaja Mattila. Arvoisa puhemies, kiitoksia ministerille jälleen kerran näistä hehkuvista biotalouden väreistä ja erityisesti myös siitä sinisestä biotaloudesta. Tässä kalaravinnollahan meillä on myös mahdollisuus korjata tätä negatiivista eli elintarvikekauppatasetta, ja se on se kotimainen kala lähiruokaa toisin kuin Norjan kassilohi. Mutta petopolitiikasta mä haluan toistaa tässä, mitä edustaja Ala-Nissilä toi esille Etelä-Suomen ongelmista. Pohjois-Suomessa se on aivan sama. Meillä on näitä yhteydenottoja on tullut todella paljon huolestuneilta kansalaisilta. Toivon, että tätä kautta ne menevät myös ministerille ja sitä kautta myöskin vielä sinisen biotalouden
puolelta terveiset, että Perämeren kalastajat muistuttavat edelleen niistä hylkeistä ja hyljekannan voimakkaasta kasvusta. Mutta sitten vielä metsähallituslainsäädäntö. Tämä kirjattiin hallitusohjelmaan niin, että sitä selkiytetään johtamisjärjestelmään. Nyt mä niin kuin todella toivon, että kun hallitusohjelman läpileikkaa tämä byrokratian normien purku, että myös tämä laki, metsähallituslaki, tulee tässä hengessä ja emme sitä kautta saa liikasääntelyä, joka ei suinkaan sitten palvelisi tätä meidän metsäpolitiikkaa. Edustaja Korhonen. Arvoisa puhemies. Meillä lainausmerkissä kaksi kehitystrendiä kulkee vähän eri suuntaan. Biotalous on hallitusohjelmassa iso strateginen tavoite. Meillä on erittäin kovat odotusarvot uusista työpaikoista nimenomaan biotalouteen, luonnonvarojen varaan. Mutta toisaalta tässä yhteiskunnassa sitten tämän yhteiskunnan keskittyminen etenee aika rajullakin tavalla ja on edennyt erittäin rajulla tavalla. Syyt ovat osittain poliittisia. Ja tästä, ministeri, tulee kysymys, mitä me voisimme tehdä, jotta nämä kaksi suuntaa menisivät samaa tahtia eteenpäin. Eli tavallaan tämä yhteiskuntarakenne myös pystyisi tukemaan tätä meidän isoa biotalouden työllistävää tavoitetta. Edustaja Pelkonen. Arvoisa rouva puhemies. Eläinten hyvinvointikorvausten määräraha nousee ensi vuoden budjetissa 67,8 miljoonaan nykyisestä 65 miljoonasta. Ministeriön mukaan tavoitteena on tuotantoeläinten lajinmukaisemman hoidon edistäminen ja viljelijöiden tietoisuuden lisääminen eläinten hyvinvointiin vaikuttavista tekijöistä, ja tämä on positiivinen asia. Samaan aikaan kuitenkin eläinsuojeluasiamiehen virka lakkautetaan. Tämä on puolestaan selkeä heikennys. Eläinten omaa asiamiestä tarvitaan Suomessa jatkossakin eläinten asioiden eteenpäin viemiseksi ja hyvinvoinnin valvomiseksi. Kysyisinkin ministeriltä, eikö tämän viran lakkauttamista vielä voitaisi harkita, sillä se on ennakoivaa työtä mahdollisten tulevien laiminlyöntien välttämiseksi. Myönnän tässä vaiheessa vielä kaksi puheenvuoroa ennen ministerin vastausta, ja puheenvuorot on edustaja Ala-Nissilä ja edustaja Aalto, ja sen jälkeen sitten ministeri vastaa tähän mennessä tulleihin kysymyksiin, ja sen jälkeen jatkamme debattia. Edustaja Ala-Nissilä, olkaa hyvä. Rouva puhemies, maa- ja metsätalous on, kuten täällä edustaja Leppä ja muut ovat todenneet, biotalouden perusta ja oman ruokahuoltomme perusta. On hyvä, että on nyt Makeraan saatu todella lisää rahoitusta. On hyvä, että maksatuksia nopeutetaan ja myöskin verotuspuolella ehkä tapahtuu ennen pitkään myönteistä ja normeja puretaan ja on nyt sitten taisteltu kuitenkin jotain apua tähän akuuttiin tilanteeseen. Meillä on todella monta ongelmaa nyt päällekkäin. On tuo Venäjän tilanne, joka painaa hiitatasolla koko Euroopassa. On huonot säät tänä vuonna. On yleensä markkinoiden halpuuttaminen ja esimerkiksi Varsinais-Suomessa, sikataloudessa, kasvintuotannossa on tämä kannattavuuskriisi, joka täällä on mainittu. Tässä on tehty paljon, mutta arvoisa ministeri, vielä meidän pitäisi tehdä enemmän tilanteen korjaamiseksi. Taistella siellä EU:ssakin sen suhteen, että me todella kärsimme eniten tuosta Venäjän kaupan tilanteesta, joka toivottavasti nyt lähtee ehkä korjaantumaan. Tänäänkin Ukrainassa on kokouksia, että mitä me voisimme vielä yhdessä tehdä enemmän. Edustaja Aalto. Kannan yhtä lailla edustaja Lepän ja edustaja Nylundin kanssa huolta maatilatulojen tippumisesta ja koko alan kannattavuudesta. Olemme saaneet kuulla toki EU-säädösten vaikutukset, Venäjän vaikutukset, sääolosuhteiden vaikutukset ja ostovoiman heikkenemisen vaikutukset. Ja tässä tilanteessa mietin sitä, että kuten edustaja Myllykoskikin nosti esiin, tämä poikkihallinnollisuutta. Miten voitaisiin maatilallisille muun muassa uusiutuvan energian kautta luoda uusia elinkeinomahdollisuuksia. Minkä verran teette muun muassa Olli Rehnin kanssa yhteistyötä, jotta uusiutuvasta energiasta, biotaloudesta yhä enemmän saataisiin niitä lisää elinkeinoja. Ja toinen asia sitten, kun Venäjän suhteen tilanne on mikä on, niin uusien markkinoiden etsiminen. Siellä lisättiin 5 henkilötyövuotta tuossa 2015 lisää. Onko tähän tulossa lisäpanostuksia, jotta suomalaiset tuotteet menisivät yhä enemmän uusille markkinoille?
Ja sitten ministeri vastaa. 5 minuuttia, olkaa hyvä. Kiitos puhemies. Moni edustaja kuvasi tämän maatalouden kannattavuus- ja maksuvalmiustilanteen kriittisyyden, ja sitä se todellakin on. Eli kaikki selvitykset osoittavat, että tämä vuosi on todella vaikea. Jopa keskimäärin kasvinviljelytilat, lihatilat, hyvä jos nollatulokseen pääsee, eli viljelijä ei saa palkkaa eikä pääomalle korkoa, vaan niin sanotusti syödään pääomia sitten kuluva vuosi. Se mitä tässä on tehty, niin toki ne on aina vain rajallisia. Näihin menetyksiin suhteessa ei mikään kriisipaketti tai tukien maksun aikaistaminen ole tietenkään riittävä. Mutta se, että saimme EU:sta mahdollisuuden maksaa korkeampia tukiennakoita ja saimme sen ensimmäisenä EU-maana muuten täytäntöön saakka vietyä. Eli 2 viikkoa sitten tehtiin EU:ssa päätös. Ensi viikolla meillä on näiden päätösten takia 50 miljoonaa euroa enemmän mahdollisuus tilittää tukia viljelijöille. Ja tässä myös MAVI on kyllä tässä kohtaa vähintäänkin toiminut ihan esimerkillisesti. Tässä on vielä selvityksen alla, että pystytäänkö joitain muita tukia vastaavalla tavalla aikaistamaan, niin kuin Nylund kuvasi hyvin, että myös tämä tukien siirtyminen on ongelma tänä vuonna. Sitten oli huolta näistä investoinneista. Toisaalta kiitosta siitä, että Makeraa pääomitetaan, ja sitten kysymys siitä, että miten voidaan varmistaa, että rahat menee vaikuttavasti. Se tärkein varmistus on se, että näillä investointituilla aina katetaan kuitenkin vain murto-osa siitä investoinnista, ja pääosaan viljelijä joutuu hakemaan velkana rahoituslaitoksilta käyttämään omia pääomia. Ja kyllä silloin, kun on pääosin omat rahat tulessa, niin jokainen varmasti maatalouden saralla miettii aika tarkkaan, mihin lähtee investoimaan. Eli ei siltä osin huolta. Sinisestä biotaloudesta itse asiassa on hyvä todeta tässä kohtaa, tämä menee myös tänne ympäristöpolitiikan puolelle, että on erittäin iloinen siitä, että Euroopan kalatalousrahaston sääntöjä saatiin sillä tavalla tarkastettua, että Itämeren kalasta kalajauhoa tekevä tehdas investointi on nyt Suomessa käynnissä. Eli pystytään tätä Itämeren kalaa hyödyntämään meidän kalojen ruokinnassa ja sillä tavalla saamaan ravinteita pois merestä ja tämmöistä suljettua kiertoa. Se on erinomainen askel. Sitten kysyttiin näistä poikkihallinnollista energiapuolen mahdollisuuksista maatiloilla. Edustaja Myllykoski otti erittäin tärkeän asian esille. Ja se on tämä, että miten sahat pysyvät tässä biotalouden kasvussa mukana, jotta puumarkkinat toimii. Ja kyllä tuo sahojen energiantuotannon tuki, nythän se ei ole toiminut. Sitä täytyy katsoa tuossa ilmasto- ja energiapolitiikan päivityksen yhteydessä. Ja myös muuten se huoli siitä, että miten maatilat voi olla mukana uusiutuvan energian tuotannossa, niin halu on toki hallituksella suuri, että tähän suuntaan pystytään entistä paremmin menemään. Edustaja Halmeenpää otti esille tämän huolen biotalouden tutkimusmäärärahoista. Luonnonvarakeskuksen osalta todellakin niin viime kaudella tehtiin mittavia leikkauspäätöksiä, jotka nyt realisoituu. Syken osalta on niin ikään aiempia päätöksiä ja pikkasen lisääkin tulossa. Kannan aivan samaa huolta. Ja nyt olisi tärkeää, että kun näitä voimavaroja on irrotettu sinne strategisen tutkimuksen rahoittamiseen, se on osa syy näihin tutkimuslaitosten leikkauksiin, niin strategisen tutkimuksen rahoituksella katsotaan, että tämä biotalous, kiertotalous, puhtaat ratkaisut on juuri niitä tulevaisuuden aloja, joihin sitten allokoidaan taas tätä tutkimusrahaa. Tämä on suuri huoli ja on iloinen, että siitä kuullaan täällä. Edustaja Kulmala otti esille nämä kalastusasetuksen yksityiskohdat. Kuten totesitte, niin asetusta valmistellaan ja niihin toivon mukaan ehditään vielä palata. Edustaja Mattila, vetopolitiikasta tässä jo vähän puhuttiinkin, että ei riitä, että meillä on korvauksia rahaa, vaan kyllä petopolitiikan täytyy olla myös sen kaltaista, että pystytään ennaltaehkäisemään suurpetojen aiheuttamia
vahinkoja ja samalla pitämään tietysti huoli, että kanta on toivotulla tasolla ja elinvoimainen. Metsähallituslain uudistamisesta, siitä itse asiassa mielelläni tulen vaikka eri eduskuntaryhmiin kertomaan tarkemmin, koska se on tavattoman iso ja pitkä aikaa valmisteltu kokonaisuus ja ansaitsee paljon syvempää pohdintaa kuin mihin nyt on mahdollista. Sitten debatti vielä jatkuu ja täällä on muutamia puheenvuoroja vielä pyydetty ja lisää näyttää tulevan ja otetaan nyt kuitenkin siitä ja siinä järjestyksessä, mitä on pyydetty, eli siellä on seuraavaksi edustaja Hoskonen. Puhemies, muutama huomio. Ensinnäkin erittäin hyvä asia, että maatalouden maaseudun kehittämisrahastoon tulee rahaa lisää. 2005-2011 vuosina sinne tuli yli 300 miljoonaa, sitten oli tämä edellisen hallituksen aikana lähes nollissa ja nyt saadaan lisää. On syytä muistaa kaikkien suomalaisten, että tässä maassa investoidaan maatalouteen lähes miljardi joka vuosi. Se pitää yllä erittäin vahvaa rakennusteollisuuden raaka-ainetuotantoa, erilaisia rakennusmateriaaleja tuotetaan ja maatalous käyttää niitä. Yksi paperikone maksaa sen suurin piirtein miljardin, jotta maatalous kantaa tässä maassa erittäin vahvaa investointipakettia ympäri vuosikymmenten vuodesta toiseen. Sillä on erittäin työllistävä vaikutus ja se on kaikki suomalaista työtä. Tämä on syytä muistaa. Ja toinen asia, arvoisa puhemies, on se, että kun käymme kaupassa tänäkin päivänä, niin joka päivä teemme suomalaisen ruoan ja suomalaisen maatalouden puolesta päätöksiä, kun ostamme suomalaista ruokaa, terveellistä ruokaa. Silloin tiedämme, mitä syömme. Lopuksi, arvoisa puhemies, kiitän vielä ministeriä siitä, että petovahinkoihin on saatu rahaa lisää. On aivan oikein, että kun suurpedot aiheuttavat vahinkoja, niin valtio kantaa vastuun kerran on laillisesti niin näitä suurpetoja suojellut. Edustaja Kulmuni. Arvoisa rouva puhemies, kyllähän tässä maa- ja metsätaloussektorin alalla näkyy kirkkaasti se hallituksen tavoite biotaloudesta ja kaikkeen kestävään luonnonvarojen kehitykseen ja käyttöön. Haluaisin kiittää ministeriä ensinnäkin kesäisestä vierailusta Tornionjoella yhdessä Ruotsin kollegan kanssa ja niinpä kysymykseni tietenkin liittyy lohiregaaleen yllättäen ja siihen, että miten voi olla edelleenkin mahdollista, että Suomen valtio tällaista satoja vuosia vanhaa kruunun oikeutta käyttää, kun ei sitä edes Ruotsissa enää valtiolla ole. Mikä on lohiregaalen tilanne ja missä vaiheessa tämä Juha Joonan tutkimus, jota maa- ja metsätalousministeriö on rahoittanut, meinataan tuoda sitten maatalousvaliokunnalle ja sitä kautta keskusteluun lohiregaalen tulevaisuudesta ja sen purkamisesta. Kiitoksia. Edustaja Aalto. Kysyn vielä metsätalouden kysymyksistä. Ministeri varmaan tietää, mitä tapahtui Keuruulla Rautovuoressa viime talvena. Siellä Metsähallitus alkoi hakata vanhan varuskunta-alueen ympäriltä jopa 220-vuotiaista metsää pois. Ja samaan aikaan tosiaan erittäin harvinaistakin lahopuuta pistettiin energiakattilaan, maksimituho, minimihyöty. Ja samaan aikaan sitten luontopalveluvirastot entisöi metsää, vie sinne, pyrkii tekemään lisää lahopuuta metsäalueelle. Ja nämä kaikki asiat vähän niin kuin lyö toinen toisiaan korville. Miten muun muassa talouspuoli ja luontopalveluvirastot keskustelevat paremmin nyt keskenänsä ja miten tämmöisiä ylilyöntejä voidaan estää parhaimmilla mahdollisella tavalla? Edustaja Kurvinen. Voi todeta, että maa- ja metsätalousministeri, ympäristöministeri Tiilikainen on hyvin vahvasti aloittanut kautensa ja kyllä kaikki, jotka toimivat luonnonvarojen kanssa, ovat pitäneet hyvänä tätä yhdistelmää ja toivottavasti nämä kaikki hienot hallitusohjelman kirjaukset etenevät. Itse haluan kaksi asiaa nostaa esille. Liikun samassa aihepiirissä kuin edustaja Ala-Nissilä ja edustaja Mattila. Kyllä tämä peto-ongelma pitäisi tällä vaalikaudella saada hallintaan. Paljon keskustellaan siitä, että ehkä meidän luonnossamme ja metsissämme liikkuvat pedot eivät kaikki ole niitä, mitä sinne kuuluisi. Ne voivat olla niin sanottuja vieraslajeja. Puhutaan paljon hybridisusista ja keskustelu on aika kuumaakin. Mitä tälle vieraslajikysymykselle ja tälle kysymykselle nyt aiotaan sitten jatkossa tehdä? Toinen kysymykseni liittyy sitten noihin tilusjärjestelyihin. Me kaikki tiedämme, miten tärkeää maatalouden tuottavuudelle on peltolohkojen kasvattaminen. Ja katsoin budjettikirjasta, että nettomääräraha olisi noin 2 miljoonaa tilusjärjestelyiden tukemiseen jatkossa. Koen sen kyllä hyvin riittämättömänä, että saadaan nuoret jatkamaan
maatiloja, täytyy tuottavuutta nostaa, kehittää maataloutta. Miten tilusjärjestelyjen rahoitus jatkossa? Edustaja Leppä. Poikkihallinnollisuus on äärimmäisen tärkeä asia, ja yksi poikkihallinnollisuuden ilmentymä on se, että myöskin tuonne markkinoille me tarvitsemme pelisäännöt, jotka ovat nykyaikaa, tätä päivää. Siellä on paljon sellaisia tulkintoja meidän kilpailulaista, joita kilpailuviranomainen ylläpitää, jotka eivät ole vaan nykyisen markkinatilanteen mukaisia. Tähän tarvitaan muutos, ja se on ministeri Lindströmin ja ministeri Tiilikaisen keskeinen asia tuolta osin, joka on myöskin kirjattuna hallitusohjelmaan, että se saadaan kuntoon, että tuottajahinta ei ole vain jäännöserä, vaan että se on oikeudenmukainen osuus myöskin viljelijälle. Ja se toinen asia, julkisten ruokahankintojen osalta ei voi olla enää niin, että julkiset ruokahankinnat täällä tehdään muulla tavoin kuin suomalaisten tuottajilta vaadittavien normien mukaisella tavalla. Se ei ole reilua. Se ei ole reilua. Kun me valtion taholta olemme normit lyöneet suomalaiselle tuotannolle, kyllä se pitää olla samanlaiset tänne tuotavalle ja julkisessa ruokapalvelussa käytettävälle ruoan raaka-aineelle. Ja puhemies, lopuksi sujuvammasta hallinnosta. On äärimmäisen tärkeää, että sitä saadaan aikaa. Ja hallinto oikeasti toimii niin, että keskiössä on aina kansalainen ja viljelijä, eikä hallinto. Edustaja Myllykoski. Arvoisa puhemies, hartaana toiveena, että vielä voitaisiin jättää. Paperit on niin täynnä tavaraa, että mitä haluaisin ministeriltä kysyä. Ihan sitä, että kun elintarvikkeiden viennin osalta meillä on nyt erittäin hankala tilanne. Mä toivoisin, että sinne budjettiin löytyisi rahaa siitä, että me voitaisiin käynnistää tämmöinen nimisuojakampanja, jotta me päästäisiin meillä enemmän tuomaan niitä hyviä elintarvikkeita, joita meillä on eri puolilla Suomea samanlaisella koostumuksella tehtyjä, jotta me voitaisiin saada niitä Euroopan markkinoilla. EU tukee sitä mainostamista, nimisuojattujen tuotteiden markkinointia maailmalle. Niin meidän kannattaisi nyt täällä vähän itse satsata, jotta me saataisiin se markkinointitukiraha sieltä EU:sta itsellemme. Ja ihan toisena asiana, erittäin hienoa, että ministeri lupautuu tulemaan ryhmiin keskustelemaan Metsähallituksesta. Nyt kysynkin vielä, koska se tulee eduskuntaan? Edustaja Tuppurainen. Arvostan ministerin avoimuutta tulla eduskuntaryhmiin Metsähallituslain tiimoilta. Se herättää paljon huolia ja toivon, että olette sitten paitsi myös kuulemassa, niin myös ottamassa sieltä evästyksiä matkaan. Se on koko eduskunnalle erittäin tärkeä kysymys, tämä Metsähallitus. Mutta puhemies, kahteen asiaan. Porotalous ei tässä budjetissa ole mikään merkittävä asia, noin 1,5 miljoonaa euroa kaiken kaikkiaan, mutta asiana se on kovin ristiriitoja herättävä. Ja kysyisinkin ministeriltä, että onko teillä aikeissa tarttua poronhoitolain uudistamiseen, nyt kun tämä vanha paimentolaiselinkeino on laajentunut kaupunkimaisillekin alueille. Se herättää paljon ristiriitoja, kun porot palkivat ihmisten pihoilla ja teillä, ja näiden ristiriitojen välttämiseksi olisi varmaan lainsäädäntöä syytä päivittää. Haluaisin puhemies kiinnittää huomiota myös Suomen 4H-järjestön rahoitukseen. Taas kerran budjetissa on leikkauksia 4H-nuorisotyöhön ja tällä kertaa ikävä kyllä suurimmat leikkaukset ikinä, 857 000 euroa. Toivoisin, että ministeri voisi muuttaa tämän ikävän perinteen, joka tässä on ollut, että aina eduskunta joutuu nämä rahat järjestämään. Onko teillä valmiutta tulevina vuosina tätä tarkastella? Edustaja Nylund. Ministeri Tiilikainen vastasi viime puheenvuorolla aivan oikein, että käytännössä on täysin mahdotonta paikata maatalouden menetykset valtion budjetilla, mutta yksi keino, joka toimii erittäin nopeasti, on minun mielestäni olemassa, ja edustaja Leppä nosti ne esille, nimenomaan julkisten elintarvinehankkinnat. Muistaakseni ne ovat useita satoja miljoonia vuodessa, jopa 400 miljoonia, ja jos valtio ja myös kunnat asettavat samat laatukriteerit julkiselle elintarvikehankinnoille, kun me vaadimme omasta viljelijöistä ja ruokateollisuudesta, hinta nousee aivan varmasti. Tietenkin siellä on tietynlainen kustannusvaikutus. Se nähdään budjetissa ensi vuonna ainakin. Mutta tätä, mitä me nyt teemme, se on kaksoismoraalia. Eli asetetaan tietyt vaatimukset suomalaiselle viljelijöille, ja sitten kun valtio ja kunnat ostaa, samat eivät kelpaa. Aika. Edustaja Mattila. Arvoisa rouva puhemies, ja kiitoksia ministerille
tästä mahdollisuudesta, että tulette eduskuntaryhmiin. Vien varmasti tämän terveisen perussuomalaisten eduskuntaryhmään. Ja vielä haluan korostaa kuitenkin sitä, että kun nämä valtion maat ovat tuolla, metsät tuolla pohjoisessa ja se pohjoinen erityisyys on siellä, se tunnetaan ja osataan ja on pitkät kokemukset siitä käyttää, niin toivon, että mitä sääntelyä nyt sitten tehdäänkin, että se tuottaa ihan aidosti lisää arvoa valtion metsille. Mutta sitten tähän hallitusohjelman ja siihen, että muistaakseni nyt myös julkinen sektori on kirjattu sinne strategiseen hallitusohjelmaan osana biotalouden edistämisessä, eikö vain? Niin kyllähän myös elintarviketuotanto on vahva osa biotaloutta ja tätä kyllä keskusteltiin myös viime kaudella ja aika herkästi se pallo nakataan kuntaan, että kyllähän hankintalaki antaa jo mahdollisuuden, mutta kun ilmeisesti sitä ei silti käytetään ja mitkä ne mahdollisuudet ovat, että millä tavalla niin kun julkinen sektori saadaan vielä enemmän mukaan biotalouden edistämiseen, vaikkapa siihen kotimaiseen elintarviketuotantoon, mutta myös muuhun. Edustaja Viljanen. Arvoisa puhemies, yhdyn täällä jo aiemmin esitettyihin kiitoksiin ministeri Tiilikaiselle liittyen hänen terhakkuudestaan rakentamisen ja maataloudenkin säätelyn helpottamiseksi. Rakentamisen säätelyn purkamiseen liittyviä lakimuutoksia on jo tulossa lausunnolle ja toivottavasti jatkoa seuraa jo tiedossa olevien esitysten lisäksi niin ympäristöministeriön kuin maa- ja metsätalousministeriön puolelta. Eli lainsäädäntö muuttuu ja hyvä niin, mutta miten ministeri linjaa sen ja miten hallitus aikoo ohjata ELY-keskuksia ja varmistaa sen, että tulkinnat ELY-keskuksissa tulevat vastaamaan hallituksen ja eduskunnan tekemiä linjauksia ja tavoitteita ja että etenkin tulkinnat olisivat samoja kaikissa ELY-keskuksissa eri puolilla maata. Elävän elämän kokemus kun on ollut sen suuntaista, että vika ei tähänkään saakka aina ole ollut suinkaan lainsäädännössä, vaan niistä lainsäädännöstä tehdyissä tulkinnoissa. Edustaja Halmeenpää. Arvoisa rouva puhemies, tietysti me olemme paljosta aivan samaa mieltä tässä salissa ja ministerinkin kanssa, mutta huoliahan me tänne hieman tuomme, se kai on tarkoituskin. Nostan erään asian, josta ei minun korviini ole nyt vielä keskustelua kantautunut, joka myös liittyy maatilatalouden kannattavuuteen, mutta siitä näkökulmasta, että juuri tässä tilanteessa tilallisten jaksaminen, voimavarat ovat hyvin tiukilla. Ja sen takia haluan nostaa esiin maatalousyrittäjien lomituspalveluihin kohdistuvat leikkaukset. Ja esittää huoleni niistä. Jos puhemies sallii ihan lyhyesti vähän tuonne ympäristöministeriön alalle, kun puhuttiin sinisestä biotaloudesta tässä, puhutaan siis silloin puhtaista vesistä. Meillä on myös ne likaiset eli ruskeat vedet ja pistin silmääni tuolta, että vesien ja ympäristösuojelun edistämisestä rahoitus tippuu reilusta 10 miljoonasta eurosta vajaaseen 6. Keskeinen tekijähän siinä on siirtoviemärihankkeet, joiden rahoitus lakkaa kokonaan. Ja siitä haluaisin hieman kuulla, jos mahdollista, mutta joudun kyllä lähtemään valitettavasti. Edustaja Myllykoski. Rouva puhemies, olisin vielä joiltakin osin kysynyt sitä, että kun Kemera-rahoitusta on kavennettu ja nyt joudutte tekemään ratkaisuja. Toivoisin, että tässä päätöksenteossa huomioisitte sen, että edellisen hallituksen aikana rajasimme pinta-alatukien osalta aktiiviviljelijöiden logiikan perusteella, että alle 3 hehtaaria oli se raja ja nyt se nousi 5 hehtaariin. Ja nyt, jos koskaan olisi tärkeää, että nämä peltoalueet eivät risuttuisi, vaan metsitettäisiin. Ja siinä mielessä toivoisin, että nähtäisiin nyt tämä isojen hehtaarien määrä niin, että ne ei vaan luonnollisesti lähde kasvamaan pajukkoja, vaan ne metsitettäisiin, että sinne riittäisi sitä rahaa. Se olisi sitä uutta kestävää biotalouden raaka-ainehankintaa ja siihen satsaamista. Ja toivon todella, että tähän puututaan. Ja lopuksi olen samaa mieltä edustaja Pelkosen kanssa asiamiehen lakkauttamisen, niin toivon todella, että se raha löytyy. Edustaja Korhonen. Rouva puhemies, 2 kysymystä, tai ehkä ensimmäinen on enemmän omaa pohdiskelua. Metsäpalveluita tuottavan ja tarjoavan
Otson yhtiöittäminen? Tarvitseeko suomalainen metsätalous jatkossa valtio-omisteista Otsoa toimijaksi? Mutta sitten tähän yksittäiseen tai laajaankin toimijakenttä, eli Suomen kylätoimintaan. Nythän budjettiesitys, jos oikein katsoin, niin leikkaa Suomen kylätoiminnan budjettivaroja noin 60%. Kylätoiminta on kuitenkin maaseudun aktivoijana kohtuullisen merkittävä, hyvä toimija, ja ehkä muotoilen kysymyksen sillä tavalla, että miten ministeri näkisi tai voisi arvioida, millä tavalla Suomen kylätoiminnan toimintaedellytykset pystyttäisiin varmistamaan. Edustaja Savio. Arvoisa puhemies, maatalouden ahdinko ja tukien riittävyys ovat herättäneet keskustelua, ja mikäli olen oikein ymmärtänyt siitä, mitä muutama aktiivinen maanviljelijä on hieman ärtyneenä minulle viestinyt, niin osalla maatiloista harrastetaan niin sanottua näennäisviljelyä. Näillä tiloilla ei siis käytännössä tehdä mitään ulosmyyntiä toteuttavaa maataloustointa, esimerkiksi maidon tai viljan myyntiä. Ja kyseisillä tiloilla saatetaan harjoittaa maataloutta vain sen verran, että saadaan kuitattua EU-tuet esimerkiksi kylvämällä ja niittämällä pellot. Ja tuotos ei mene tällöin välttämättä minnekään, vaan saatetaan niittää tai kyntää paikalleen. Arvoisa puhemies, erityisesti näinä niukkuuden aikoina maatalouden tukirahat olisi tarpeen ohjata aktiiviviljelijöille, jotka tekevät työtä elääkseen. Ja mielestäni jokaisen tilan pitäisikin pystyä osoittamaan, että sillä on ulkoa saatavaa liikevaihtoa tukien maksun edellytyksenä. Ja pyytäisin arvon ministeriltä kannanottoa tähän asiaan. Vielä yksi puheenvuoro on pyydetty tähän debattiin, ja sen jälkeen sitten ministeri vastaa. Katsotaan, onko sitten vielä tarvetta kysyä vielä jotain, ja sieltä tulikin heti lisää. Nyt kuitenkin annetaan puheenvuoro edustaja Viljaselle, sen jälkeen ministeri, ja sen jälkeen katsotaan sitten, onko tarvetta. Muutama on jo. Arvoisa puhemies, täällä on jo muutamassa puheenvuorossa viitattu Luonnonvarakeskuksen tehtäviin säästöihin. Kysyisin siihen liittyen, että onko hallituksella ja ministerillä suunnitelmaa tutkimusosaamisen säilyttämisessä Suomessa siinä tilanteessa, jos säästöjä joudutaan kohdistamaan sellaisiin toimintoihin, mitkä ovat kenties ainoita alallaan Suomessa, jotta tämä toiminta voisi jatkua vaikka yksityisen toimijan toimesta niin, että valtio luovuttaisi tai myisi tuotantotilat yksityiselle toimijalle, jotta esimerkiksi tutkimustoiminta voisi jatkua. Tiedän tästä erittäin hyvän ja läheisen esimerkin. Vihdin Vakolassa tehdään maatalouskoneiden sertifiointia, jotta suomalaiset koneet voi saada hyväksyttävyyden koko EU:n alueelle. Ja jos tämä toiminta nyt Vakolassa loppuisi, Suomessa ei olisi ainuttakaan toimijaa, ketä voisi antaa laatutakuun ja EU-kriteerit täyttävän sertifioinnin, ja se olisi erittäin raskas isku suomalaiselle maatalouskoneita ja laitteita valmistavalle teollisuudelle. Tässä huoli on tietysti se, että toivomme, että tämä toiminta jatkuu valtion ylläpitämänä, mutta jos näin ei syystä tai toisesta ole mahdollista jatkaa, niin huolehtiihan valtio siitä, että tämä yksikkö voi siirtyä eteenpäin tiloineen, toimijoineen niin, että sillä on olemassaolon edellytykset. Toiminta on sinällänsä kannattavaa, tuottaa jopa positiivista taloudellista tulosta. Ja sitten seuraavaksi ministeri, ja vastausaikaa 5 minuuttia, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Tässä aiemmin edustaja Pelkonen ja jotkut muutkin edustajat otti esille tämän eläinsuojeluasiamiehen. Edustaja Tuppurainen puhui 4H:sta, edustaja Korhonen kylätoiminnasta ja monia muitakin. Näitä säästöjä olette aivan oikein sieltä budjetista löytäneet ja bonganneet. Ja ne kertoo juuri siitä, että kun säästämään joudutaan, niin silloin oikeastaan ei jää koskematonta
kohtaa. Ja mieli hyvin, jos eduskunnalla on mihin tahansa näistä tarkoituksista mahdollisuus lisäyksiä tehdä, niin en ainakaan ole sitä vastustamassa. No, aiemmin tässä edustaja Korhonen pohti tätä biotalouden ja yhteiskuntarakenteen suhdetta. En ehtinyt siihen vielä silloin vastata, mutta tämä on tärkeä kysymys, koska mitä se biotalous on? Se on pois oppimista fossiilitaloudesta. Ja fossiilitalouden logiikka on se keskittämisen logiikka, missä energiantuotantoa, teollisuutta, asumista ja niin päin pois palveluja pannaan nippuun, joka toimii fossiilisella energialla ja talous pyörii. Biotalouden logiikka on hajautetussa tuotannossa, koska energia ja raaka-aineet tuotetaan laajasti eri puolilla. Ja sen soisi näkyvän kyllä tässä yhteiskuntapolitiikassa ja yhdyskuntarakenteessa. Nimittäin keskittäminen ja biotalous aika huonosti istuvat keskenään yhteen. Tärkeä huomio. Monet edustajat otti esille tämän viennin ja tuonnin suhteen ja mahdollisuudet käyttää suomalaista ruokaa julkisessa taloudessa. Tosiaan siellä joitain pieniä vientipanosten lisäämisiä on, ja tässä on tärkeää huomata se, että silloin kun Suomesta lähdetään EU-markkinoiden ulkopuolelle, aika usein siellä maissa on heidän oma byrokraattinen elintarviketurvallisuusjärjestelmänsä. Ja meidän yritysten on pystyttävä osoittamaan, että se suomalainen ruoka, mitä me pidämme suunnilleen maailman parhaana, täyttää sen kauppa vastaanottomaan edellytykset. Ja tässä joudumme pikkasen tekemään sitä jumppaa, että meiltä on sopivat propuskat matkassa, menkööpä sitä elintarvikekauppaa tekemään yritykset sitten mihin päin hyvänsä. Ja tätä palvelua pyritään parantamaan. Mutta sama pätee myös sitten tähän tuontihommaa ja mahdollisuuteen oikaista kauppatasetta sillä tavalla, että julkisissa keittiöissä korvattaisiin tuontia kotimaisella. Ja nämä olivat äärimmäisen tärkeitä huomioita, että jos me edellytämme esimerkiksi eläinsuojelun ja ympäristönsuojelun nimissä korkeaa standardia suomalaiselta tuotannolta, niin vastaavasti meidän pitäisi edellyttää sitä, kun julkinen puoli kilpailuttaa näitä hankintoja, että olkoon mistä maasta hyvänsä, mutta suomalaiset standardit täytyy täyttyä. Sitähän juuri meiltä näillä vientimarkkinoillakin edellytetään EUn ulkopuolella. Edustaja Kulmuni tiedusteli tästä lohiregalesta, ja sen verran tuolla maan mainiolla reissulla Tornionjoelle naapuriministerin kanssa siellä tavattiin. Opin, että tämä on äärimmäisen pitkä ja monisyinen asia, ja niinpä en vielä lupaa siihen ratkaisua. Se juontaa muutamien vuosisatojen takaa. Mutta hyvät edustajat, tämä tilusjärjestelyasia myös koskee tätä samaa, että kun säästettävä on, niin säästettävä on. Nimisuoja-asiat liittyy tähän viennin vahvistamiseen. Porotalouslaista, niin nyt parempi, että en vielä sano mitään tuosta aikataulusta, että miten se uudistus etenee. Edustaja Korhonen otti sitten esille sen, että tarvitaanko valtion yhtiö tänne metsätalouden puolelle. Nythän tuo Otson toiminta on pitkälti metsäteiden rakentamiseen, Suometsien kunnostukseen liittyvää osaamista, mikä heillä pitkällä historialla on. Markkinat näyttää ajastaan, että mikä on tuo Otson mahdollisuus ja tuleeko muita toimijoita samalle kakulle, mutta nyt toiminta on joka tapauksessa korkeatasoista ja on edellytykset käynnistää se yhtiöittämällä. Edustaja Savio otti esille tämän viljelijöitä askarruttavan huolen, että silloin kun on tiukkaa, niin miten tuet voitaisiin kohdistaa aktiiviviljelijöille. Ja esimerkiksi tämä viime keväänä lanseerattu uusi ympäristökorvaus houkutteli ehkä yllättävänkin paljon viljelijöitä sinänsä tekemään ympäristön kannalta hyviä toimia, mutta samalla se on ikään kuin sitten pois täältä aktiiviviljelyn tuesta. Ja tämä huoli on otettava vakavasti myös EU-tasolla, kun seuraavaa EU-maatalouspolitiikan uudistusta aletaan lähivuosina jo valmistella. Arvoisat edustajat, täällä on vielä ainakin yksi debattipuheenvuoro pyydetty. Onko nyt muilla tarvetta kysyä?
sillä aikaa kun edustaja Myllykoski esittää kysymyksen tai kommentoi, niin muut voivat vielä painaa V-painiketta ja sen jälkeen sitten kyllä siirrytään, mikäli ministeri ei halua vastata tai vastaa, niin halutaan sitten, tai siirrytään sitten tuohon puhujalistaan. Mutta edustaja Myllykoski, olkaa hyvä. Arvoisa rouva puhemies, Myllykoski on edelleenkin kyselyiässä ja haluaa jatkaa tätä kyselyä. Olisin halunnut kysyä ministeriltä, että kun hallitusohjelmassa on kuitenkin perikuntien osalta jotakin suunnitelmia, kuinka metsiä ja metsälöitä yhdistellään. Olisin halunnut tiedustella ministerin kantaa siihen, että mitenkä me voitaisiin tehdä kustannustehokkaasti niin, että valtion ei tarvitse tavallaan laittaa siihen varoja, niin yhteismetsien syntymisen edistämistä nykyistä tehokkaammin. Eli olisiko meillä joitakin semmoisia verohoukuttimia, joita me voitaisiin tässä kohtaa käyttää niin, että nämä yhteismetsät, jos meillä on 50 000 suomalaista metsänomistajaa, jotka eivät tiedä omistavansa metsää, niin meidän jotenkin pitäisi tätä toimintaa jollakin tavoin niin kuin edistää. Ja vielä lopuksi, onko niin, että vuonna 2017, jos tein toimenpidealoitteen Suomen hevosen jalostuspalkkion ja varsapalkkion saamiseksi aikaa, niin ministeri taputtaa käsiin, että suomalainen talvisodan sankari saa arvoisensa kohtelun. Edustaja Aalto. Kysyn vielä siitä metsätalouspuolesta. Ihan, en nyt näihin hevosjuttuihin lähde tässä näin, mutta ja se, että ennen kaikkea kun jos Metsähallitus menee tekemään uusia hakkuita, niin että ne luontoselvitykset tehtäisiin, koska Rautovuoren tapauksessa Keuruulla kävi ilmi myöhemmin, että siellä ei ollut tehty luontoselvityksiä asianmukaisesti ja myöhemmin sitten huomattiin, että oho, hups, näin pääsi käymään. Sekin vasta myönnettiin pitkällisten vääntöjen jälkeen. Että mä uskoisin, että koko metsätalouden kannalta niin luonnonsuojelupuolelta kuin myös talouspuolelta on kaikkien etu, että mennään pykälien mukaan ja sitten ei tehdä mitään päällekkäistä, että toinen puoli tekee hallan luonnonsuojelua ja toinen puoli taas tekee sitä, että pyrkii tekemään vaikkapa lisäämään lahopuun määrää metsissä ja ne lyö toinen toisiaan korville, koska siinä ei hyödy veronmaksaja eikä luonto. Myönnän vielä 3 debattipuheenvuoroa. He ovat edustaja Kurvinen, Alanis-Sillä ja Myllykoski ja sen jälkeen ministeri vastaa 3 minuuttia ja sitten siirrytään puhujalistaan. Edustaja Kurvinen, olkaa hyvä. Myllykoski, teillä oli erinomainen huomio näistä yhteismetsistä. Minunkin alueellani on kaupunki lähtenyt veturiksi siihen ja erittäin hyviä tuottavuuden nostoja ollaan yhteismetsäasiassa saatu aikaan. Mutta oikeastaan nostaisin sellaisen asian, kun olen siviiliammatiltani lakimies ja hallitus nyt kaavailee sitä, että niiden kuolinpesien aikaa ja elinaikaa lyhennettäisiin, joissa on metsää, niin miten tätä nyt aiotaan tehdä? Kuolinpesähän on sellainen vähän vaikea hallinnointimuoto, kun pitää yksimielisyys olla ja sitten välttämättä niitä metsänhoitotoimia ei tule tehtyä sen vuoksi ja puu ei liiku. Mitä näille kuolinpesille nyt aiotaan tehdä? Arvon puhemies, edustaja Myllykoski puhui yhteismetsistä ja mielestäni se onkin moderni tapa harjoittaa metsätaloutta nykyaikana, jolloin ihmiset ovat kiinnostuneet metsätaloudesta. Silloin kun Ahon hallituksen aikana oli pääoma- ja yritysverouudistus, siitä oli unohdettu vallan tämä koko yhteismetsäasia ja silloinhan siihen lisättiin yhteisosuuksia koskeva pykälä. Minusta se tuli hyvään kuntoon silloin tämä yhteismetsän verotus, että se ei sinällään tarvitse kyllä muuttamista. Niin, arvoisa rouva puhemies, ettei me ihan hevosteluksi, niin pakko vähän avata tätä, että miksi olen huolissani hevostalouden osalta. Viime hallituskaudella 141 poistui, jolloin meiltä meni Etelä-Suomen alueelta mahdollisuus varsapalkkioihin. Eli ei ollut enää mahdollista tukea. Samalla kertaa aktiiviviljelijöiden määrittelyn mukaan pinta-alatuet nousivat sinne 5 hehtaariin. Jolloin Suomesta 385 hevoselinkeinoa harjoittavaa tilaa jäi vaille pinta-alatukia. Ja nyt ollaan nähty, että tämä rodullinen potentiaali on uhattuna varsojen pienien määrien suhteen. Eli meillä on ihan oikea, koska EU katsoo, että se on alkuperäisrotu. Niin mä toivoisin, että
ministeri laittaisi jonkun selvittämään sitä, että onko meillä mahdollisuus kansallisesti jotenkin tukea sitä, että tämä meille kallisarvoinen ja monimuotoinen rotu voi säilyä voimakkaana ja jalostuskelpoisena. Ja sitten seuraavaksi on, oliko vielä, ei ollut, sitten on ministeri Tiilikainen ja 3 minuuttia, olkaa hyvä. Kiitos puhemies ja kiitän edustajia tästä erittäin monipuolisesta ja rakentavasta keskustelusta, mikä täällä kaiken kaikkiaan on käyty. Teillä on paljon enemmän kysymyksiä kuin mitä pystyn vastaamaankaan tai edes osaisin vastata, mutta vielä joitain vastauksia. Edustaja Aalto kysyy tästä Metsähallituksen toiminnasta, että tietääkö toinen käsi, mitä toinen tekee, jos yksinkertaistan kysymyksen. Ja varmasti jokaisessa organisaatiossa on aina mahdollista parantaa sitä toimintaa. Ja on ensiarvoisen tärkeää, että ne odotukset, mitä Metsähallituksen suuntaan Suomessa on, sieltä odotetaan tehokasta metsätaloutta, joka tuottaa valtion budjettiin paljon rahaa hyviä tarkoituksia varten. Sieltä odotetaan hyvin merkittävää panosta luonnonsuojelussa ja erittäin paljon virkistyspalveluita ja muita julkisia palveluita. Odotukset Metsähallitusta kohtaan on kovat ja uskon, että siellä varmasti pyritään näihin palveluihin vastaamaan, mutta valitettavasti tämmöisiä ehkä ristiriitaisuuksiakin joskus sattuu. Otan nämä edustaja Myllykosken Suomen hevosta koskevat terveiset vastaan. Vielä en osaa ihan niihin vastata, mutta hyvä, kun otitte asian esille. Sen sijaan tämä yhteismetsäpuoli, niin se on todella näin, että siinä on, aivan niin kuin Ala-Nissilä totesi, niin verotuksellisesti se on ihan hyvä metsänomistusmuoto ja peräti kannatettavaa. Ja juuri kun näitä edustaja Kurvisen peräämiä toimia kuolinpesien elinkaaren lyhentämiseksi tehdään, niissä tarvitaan varmasti monipuolisesti juristien apua, niin tämä yhteismetsä voi olla yksi hyvä tapa, jolloin kaikki, ketkä on siinä kuolinpesässä osakkaana, säilyttää ikään kuin mahdollisuuden olla metsänomistaja ilman, että tarvitaan lähteä näihin tilojen jakamisiin. Eli kyllä tässä yhteismetsäasia on tarkoitus kuitenkin edistää ja eteenpäin viedä. Muutenkin tässä metsän omistuksessa on tärkeää, että puuta saadaan markkinoille näiden kasvavien tarpeiden mukaisesti. Ja silloin metsätilojen sukupolvenvaihdosasia on yksi. Vuoden 2017 alusta meillä pitäisi olla järjestelmä toiminnassa. Ja myös jotkut yrittäjämäistä metsätaloutta ja sen harjoittamista parantavat päätökset, niitä valmistellaan niin ikään ensi vuoden aikana, mutta niistä sitten myöhemmin lisää. Kaiken kaikkiaan maatalous ja metsätalous on haastavassa tilanteessa, mutta täällä on myös paljon odotuksia ja mahdollisuuksia, ja täytyy yrittää omalta osaltani tehdä teidän tuella kaikkensa, jotta tämä toimiala pystyy näistä vaikeista ajoista huolimatta näkemään sitä valoisampaa tulevaisuutta, mihin varmasti meillä kaikilla tässä salissa olevilla on vilpitön halu. Kiitoksia. No niin, kiitoksia ministerille ja sitten me siirrymme puhelistaan. Taavitsainen Satu poissa, Myllykoski, edustaja Myllykoski, teidän vuoronne, ja tässä kaikille ilmoitettakoon, että istunto keskeytetään edustaja Myllykosken puheen jälkeen, ja jatkamme sitten tiistaina. Ei tarvitse. Ei ole pitkä. Arvoisa rouva puhemies, äskeisessä keskustelussa on paljon niitä eväitä, joita mä oon omaan puheeseeni rakentanut, joita jätän nyt tällä kertaa ehkä hieman vähemmälle, mutta kun budjetista puhutaan, niin kun sektoriministeri on täällä paikalla, niin puhun siitä koulutusleikkauksesta, joka kohdistuu korkeakoululle, ja on äärimmäisen huolissani siitä, että perustutkimuksesta leikataan nimenomaan, kun meillä on suuri harppaus ja halu kasvattaa biotaloutta. Meillä on siellä jo hyviä hankkeita, joita voidaan varmasti tällä
supersatsauksella, jonka tämä hallitus on tällä sektorilla luonut, niin voidaan lähteä jo toteuttamaan. Mutta edelleen me tarvitaan sitä perustutkimusta, joka luo edellytyksiä sille, että hallitus voi toteuttaa tätä omaa kunnianhimoista tavoitetta, joka on erittäin kannatettavaa. Meillä on metsissä tulevaisuus, eikä vain pelkästään metsissä. Mutta tässä kohtaa, kun budjetista keskustellaan, niin on pakko niin kuin nostaa taas tämä poikkihallinnollisuus erittäin suureen keskiöön. Nimenomaan kun maa- ja metsätalousministeriön osalle on todella iso rahapotti laitettu, niin että yhteen sovitetaan poikkihallinnollisesti sitten myös TEMin kanssa näitä yhteisiä hankkeita. Ja niin, että ministeriöt eivät vaan rupeisi mustasukkaisesti vartioimaan toistensa rahankäyttöä, vaan että mennään ja hiihdetään yhteen maaliin. Tämä on erittäin tärkeää. Mä toivon, että vaikka onkin kysymys biotaloudesta, niin sinne voidaan ottaa, niin kuin hallitusohjelmassa onkin, tämä kiertotalous ja siihen liittyviä voimanponnistuksia EU-tasolla on erittäin tärkeää viedä niin, että meillä jätteiden käsittelystä voidaan tuottaa muutakin kuin vain multaa. Tervehdin ilolla sitä, että budjetti- ja hallitusohjelmakeskustelussa on tuotu kokeilut esille, ja nyt, että meillä rohkeasti lähdetään, arvoisa puhemies, jos ihan jätän sen tuhman sanan sanomatta, että tämä hallitus ei pelkästään puhu sitä, vaan myös polttaa. Ja se on todella hyvä, että nyt ollaan otettu niin kuin järki käteen siihen, että tämä on se, mitä niin kuin hevostaloudellekin ja sinne elinkeinolle voidaan tuottaa uutta. Ja rohkaisen ministeriä ja ympäristöministerin osalta niin kuin voittamaan sen ongelman, koska sen ovat voittaneet ruotsalaisetkin. Mutta erityisesti, mitä haluan niin kuin tässä nostaa esille, niin olisi toivonut, että tässä budjetissa olisi kaiken kaikkiaan ollut vähän enemmän vielä niin kuin potentiaalia siihen, että me voidaan uudistaa rohkeammin meidän omia järjestelmiä, tuottaa yrityksille ensimmäisen työntekijän palkkaamiseksi joitakin polkuja, joka tarkoittaa, jonka olen täällä jo aiemmin sanonutkin, että kustannustehokkaita, jopa budjetille positiivisia asioita olisin toivonut olevan esillä. Eli jos me palkkaamme ensimmäisen vieraan työntekijän yritykseen, niin me annamme yritykselle niin kuin tavallaan tupla poisto-oikeuden palkan ja sivukulujen osalta ensimmäiseltä vuodelta. Jos nyt otettaisiin arvioksi, että 10 000 ihmistä työllistyisi ja täysimääräinen poisto-oikeus olisi tuloksen kautta mahdollista, se tarkoittaisi, että valtio menettäisi 69 miljoonaa euroa vuodessa yhteisöverotuloja. Toisaalta, jos käytetään 2300 euron kuukausipalkkaa ansio-osana, niin se tuottaa valtiolle verotuloina, vaikka työstä maksettava vero on vain 17%, niin kokonaisveroista on 25%. Se tuottaisi valtiolle 72 miljoonaa verotuloja. Ja jos niin onnellisesti kävisi, että nämä kaikki olisivat työttömiä, niin valtio säästäisi 69 miljoonaa euroa vuodessa työttömyyskustannuksista. Ja näitä elementtejä opposition edustaja Myllykoski tulee tarjoilleen tässä matkan varrella, että nyt voi käydä jo allekirjoittamassa tämä toimenpidealoitteen. En tee niistä lakialoitteita, vaan että toivon, että hallitus ottaa niistä koppeja. Näitä samanlaisia asioita on paljon, joita tarvitsisi tehdä. Minä tässä nyt, kun sektoriministeri on paikalla, niin toivotan lopuksi kyllä voimia ja uusien ideoiden osalta avoimuutta. Kiitoksia, puhemies. Kiitoksia. Kiitoksia hyvästä keskustelusta. Tuossa äsken taisin todeta, että istunto keskeytetään, se ei pidä paikkaansa, vaan asian käsittely keskeytetään. Päiväjärjestyksen 5-29 asiakohdat poistetaan.
Ja eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 6.10.2015 kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt.